No niin, katsotaan. Hei, hyvää huomenta kaikki. Kuuletteko mun äänen hyvin sieltä? Loistavaa. Can you hear my voice, everybody? It's quite loud, but good. You can hear it. Hyvää huomenta. Hei, mä siirrän suomeksi. Mun nimi on Sean Riggs. Juonan tämän pian alkavan juhlatilaisuuden ja esittelen itseni vaan tässä vaiheessa. Hei, ihana nähdä. Tää sali on täynnä. Ihana tärkeä tilaisuus. Kiva nähdä teitä kaikkia. Ihan vaan muutama käytännön asia järjestävien tahojen puolelta käydään läpi tässä kohtaa, ennen kuin aloitetaan tilaisuus. Tuossa näette, tässä on ensinnäkin ovet, hätäpoistumistiet, jos tulee jotakin, niin tiedätte vaan sitten, että tuossa ja tuossa noin on sitten poistumistiet. Ja jos tulee jotain, niin henkilökunta täällä sitten on se, joka avustaa sitten ja kertoo, mitä pitää tehdä. Ja sitten täällä on tietenkin, niin kuin nykyään tapana tahto ollakin, niin turvallisemman tilan periaatteet, eli sitä varten, että kaikilla olisi hyvä olla ja kaikki voi kokea olonsa täällä turvalliseksi. Ja jos tulee mitään, että tulee semmoinen fiilis, että ylipäätään tämän kerran puheenaiheet joku ahdistaa tai tuottaa sellaista tunnetta, että pitäisi puhua jollekin, niin voisiko täältä nousta ylös Reetta Helander ja Miro Järnefelt. Reetta on Ihmisoikeusliitosta ja Miro on Ihmisoikeuskeskuksesta. Annetaan heille apikset, kun he tekevät tärkeää työtä. Hyvä te! Loistavaa. Nyt voitte istua alas, mutta he sitten jeesaa kyllä ja antaa puhetukea sitten, että jos tarvii jutella jostakin. Kiitos teille. Ja tosiaan tilaisuus lähetetään suorana, tässä se kohta alkaa ja se tallennetaan. Ja tässä on sitten pääosin kieli on suomi, mutta myöskin on kaksi osiota englanniksi käydään. Ja sitten täällä on tulkkaus suomenkielisellä viittomakielellä myöskin tässä tilaisuudessa. Mutta siinä nyt tämmöiset niin kuin perusasiat ja pari tuntia nyt tässä sitten ollaan yhdessä. Ja toivottavasti teillä on erittäin ihana ja kiinnostava kaksi tuntia nyt tässä sitten luvassa. Mutta sen pitämättä puheitta, mä katson mut palkanneiden tahojen puoleen, että voidaanko me aloittaa tämä. Me voidaan aloittaa tämä. No niin, no mä aloitan tämän nyt sanomalla ensinnäkin kaikille, jotka katsoo striimillä ja kaikille teille, jotka olette täällä paikan päällä, niin tervetuloa. Nyt on YK:n ihmisoikeusjulistuksen 75-vuotispäivä. No itse asiassa se on sunnuntaina, mutta se lähestyy. Arjen ihmisoikeustekojen tukena se on ollut tosiaan 75 vuotta ja nyt on aika juhlistaa sitä. Ja sen mielessä mä itse uskon tosi paljon iloon, aplodeihin, niin aplodeeratkaa 75-vuotiaalle sen edestä. Hyvä! Ja tosiaan YK:n yleiskokouksessa kaikki jäsenvaltiot ovat edustettuna, niin sehän hyväksyy YK:n ihmisoikeusjulistuksen 10. joulukuuta 1948. Ja se pukee sanoiksi jäsenvaltioiden sitoutumisen yleismaailmallisiin ihmisoikeuksiin. Nämä on tietenkin asioita varmaan, mitä suurin piirtein jokainen teistä jo tietää, mutta meidän on hyvä kuitenkin kerrata ne. Ja se oli tietenkin aikansa vastine aikanaan toisen maailmansodan kauheuksille ja tietenkin nykyäänkin se on yhä edelleen hyvin ajankohtainen. Me tiedetään, että eletään hyvin vaikeita aikoja maailmalla. On paljon sotaa, on paljon julmuuksia. Juuri tätä ihmisoikeusjulistusta tarvitaan erittäin paljon tällä hetkellä. Ja nyt on myös sitten itse asiassa YK:n ihmisoikeuspuolustajien 25-vuotispäivä. Annetaan 25-vuotiaalle myöskin aplodit. Sekin on hyvä asia. Ja tosiaan se on 25 vuotta ja sen perusteella ihmisoikeuspuolustajien tämän julistuksen perusteella, niin kuka tahansa, joka yksin tai muiden kanssa kokee halua ja työskentelee rauhanomaisesti ihmisoikeuksien edistämiseksi ja suojelemiseksi, niin hän voi kutsua itseään tosiaan ihmisoikeuksien puolustajaksi. Mutta tosiaan me tullaan tänään keskustelemaan siitä, että miten YK:n ihmisoikeusjulistus voi olla ennen kaikkea tukena ja ikään kuin johdattaa meitä siihen, että me voidaan vastata tämän päivän keskeisiin haasteisiin. Kuten just mainitsin tuossa, niin on sotaa, on muitakin valtavia globaaleja haasteita ympäri maailmaa. Niin miten se voi tukea tässä työssä? Meillä on paneelikeskusteluja ja muun muassa erittäin hyviä keskusteluita luvassa tämän suhteen. Mutta varmaan se asia, mitä järjestänkin puolelta ulkoministeriöstä on haluttu toivottaa, on se, että muistetaan se, että toivoa kuitenkin aina on, ja ennen kaikkea itselläkin YK:n ihmisoikeusjulistus edustaa juuri toivoa, ja se on se kauneus siinä. Mutta nyt tässä kohtaa, ennen kuin päästään sitten jatkamaan ohjelmaa keskusteluiden muodossa, niin meillä on pieni videoitse, pieni tervehdys nimittäin. Nyt kuullaan YK:n ihmisoikeusvaltuutettu Volker Türkin viesti ihmisoikeuksien merkityksestä, niin pistetään se pyöriin tässä vaiheessa. Dear colleagues, dear friends,
75 years ago, states adopted the Universal Declaration of Human Rights, shaken by two world wars, by genocide, by the nuclear threat, and by the Great Depression. States committed to protect and advance the rights of every human being. As the Cold War was thawing and the World Wide Web was beginning to expand in 1993, the world came together again to adopt the Vienna Declaration and Program of Action. These two milestones that we commemorate this year are fundamental. The Universal Declaration of Human Rights set out the ground for the contemporary human rights regime spanning the full spectrum of rights. The Vienna Declaration Program of Action reaffirmed the indivisibility and universality of these rights and paved the way for the establishment of my office. These texts have inspired real positive change across the globe. We see efforts to ensure human rights are at the heart of good governance and effective decision making. People have been empowered to claim their rights and to address injustice, including through movements such as Black Lives Matter, Me Too, Fridays for Future, indigenous movements, and women's protests. Young people often speak in the language of human rights when they voice their concerns. Courts in some countries are ensuring accountability for human rights, including the recently recognized right to a healthy environment. And the idea of a human rights economy is gaining momentum to address the world's deep inequalities and to meet the sustainable development goals. This progress, which is rooted in the Universal Declaration of Human Rights, is proof that human rights bring us together and provide solutions to our biggest challenges. We still have a long way to go, though. Violations and abuses of human rights occur daily around the world, too often with impunity. Climate change, conflict and violence, hate speech, shrinking civic space, governance of new technologies, including artificial intelligence, and other challenges require human rights-based responses. Colleagues, in this milestone year for human rights, national dialogues and events like the one you're embarking on are key. I wish your deliberations to be creative, forward-looking, and solutions-oriented, and I look forward to hearing of the outcomes and to receiving your pledges at the Human Rights 75 high-level event in Geneva in December. As we look to the future, we know that the full guarantee of broader freedoms will ensure a more peaceful, sustainable future for people and the planet. If we are guided by the common language of human rights and their promises of freedom, equality, and justice for all, the seemingly insurmountable may in fact be attainable. Thank you. Kiitos Volker Türkerille. Ja kuten huomaatte, niin tuohon ilmestyi kolme henkilöä, niin toivotaan heidät tervetulleeksi yksi kerrallaan. Voidaan antaa sitten heille raikuvat aplodit. Toivotaan ensimmäiseksi tervetulleeksi Phyllis Omido. Let's welcome Phyllis Omido. Where is Phyllis? Phyllis, welcome to the stage. Thank you. Let's see, you can pick a seat. And then we have Fatema Jafari from, where's Fatema? Fatema, welcome to the stage also. Thank you. And then also Janne Hirvas-Vuopio. Janne, also welcome. Thank you. All right, so now we'll be having a discussion about human rights work. I mean, all of you in your work, you work with human rights. But I'd start maybe with this special day. It's been 75 years since the Declaration of Human Rights. But answer me this. I mean, I think this is a question that many at this moment are struggling with. How is this kind of understanding of human rights doing in the world at the moment? What do you think? Is the situation very grim, or do you see positives? Phyllis. I see a lot of positives. We are not where we were 10 years ago. Every day, human rights defenders are working to promote human rights in our communities. And I see a lot of change, especially coming from Africa, where for a long time there has been very little
access to information on the issues around human rights. But the communities are now being engaged at all levels, and we are sure that the more we continue to work, the more people will come on board and will not leave anyone behind. Phyllis, you said you have a very positive outlook, but what do you think? What has the big changes been you mentioned in the past 10 years that you see? Just looking back a few years ago, we didn't have the right to a clean and healthy environment recognized. Now we do. And we know that many countries will now go ahead and domesticate this right, for example. And these are some of the changes that have happened that give me hope that moving to the future, things might change for the better. Very good. I mean, I had such grim questions already here, but let's see where we go. Fatema, do you agree? Are you as hopeful, or how do you think? What is the current state of human rights and the appreciation of the declaration? Hello, everybody. Good morning. I come from Afghanistan, so from the saddest country in the world. And you know the situation right now in Afghanistan. So my perspective is very depend on which angle you are looking on the Declaration of Human Rights. As a woman who come from Afghanistan, from a minority group in Afghanistan that currently are under ongoing genocide, I can see the situation get very worse compared to last 10 years, because at least during 2001 to 2021, we had very great situation. I mean, we suffer from political corruption, we suffer from Taliban, terrorists, many things. But at least there was a lot of opportunities for us as women, for as a minority group members in Afghanistan, because there was international community, there was a constitutional law that guaranteed everybody's right, and there was a lot of NGOs and civil society organizations. But now we can see that everything diminished, and a terrorist group came to power, and they can freely kill everybody, especially they can freely ban schools for women, for girls, and they could deny every basic human rights for everybody in Afghanistan, especially for women, and then for minority groups in Afghanistan. So if I look from angle of a woman from Afghanistan, I can see, unfortunately, it's really bad, disappointing situation. But now, fortunately, I'm living in Netherlands, and so I can see there are a lot of going on in Netherlands. For example, they accepted a feminist foreign policy, and then they try to make kind of guideline according to the feminist point of view, and they try to fund human rights organization, they try to support human rights defenders, and they invest on things like that. And I can see in whole Europe such a process going on. And so if I look from a different angle as a refugee who live in a European country, especially west part of the northwest part of the Europe, I can see a lot of positive things going on. So I can see it's not just a simple question of positive or negative. Yeah. It's very interconnected, interrelated, it's a process. And again, I am hopeful about the future, but I think it need to be more be active and be supported by people, by grassroots, and then I think we can bring change even to global south and to conflict affected areas like Afghanistan, like Sudan, like Somali, like other parts of the world. Yeah. So. Thank you. We'll continue soon with this discussion. And next we have Janne Hirvas Kuopio. What's your perspective living here in Finland? I mean, what do you think? What is the current state of human rights and the appreciation of them? Well, I have to say I'm a little bit conflicted. I'm conflicted because our people, the Sami people, we live across the borders of Norway, Sweden, Russia, and Finland. Mm. And we consider ourselves as one people. I was in Oslo recently, where my people were fighting against the illegal windmill farms that the Supreme Court of Norway had deemed a human rights violation. 2 years have passed,
and the windmills still stand. So I'm conflicted. We have human rights. We have won a case against the state. Human rights are being violated, but nothing has been done in 2 years. So there's the conflict that I'm worried about. It's not about the human rights are so important for indigenous peoples and everyone, marginalized people, women, people with disabilities. But what lacks is execution. That is the core of the problem, because words are just wind. Actions speak louder than words. And this is why I'm super worried about the state that we live in here in Scandinavia. Mm-hmm. If not even Norway, who is lauded for their human rights, is not doing what is right. What does that say to the world? Let's talk about a bit about this conflict, because I think, Janne, you made a point that not only, of course, you mentioned the Sami people, but people around the world also can feel this kind of conflict, right? You said that there are beautiful words, but it's actually action that matters the most. Can you, what would you comment on what Janne just said very powerfully, Phyllis? I would strongly agree. We have the same case in Kenya, where we've won a case in court, and there's simply no implementation. So even at the COP, we go to the COP, we are now at COP28, and all we are talking about is frameworks, but nobody's actually looking to evaluate implementation of the frameworks that are already existing. We find that, as Jan has correctly put it, there's a lot of rhetoric, but no action. And that is where we need to now put our efforts moving forward. Why is there so much rhetoric and so little action? I mean, it sounds like a simple question, but all of you work daily with these issues. Why? Why is it? I believe mostly it's because of profits. Profits are put above human dignity, human life, the respect to human rights in all aspects. And this is what we need to interrogate moving forward. Are we going to value human life and human rights above profit, or are we going to continue around this cycle where we try to protect profit, even when it means it becomes fatal to human beings? I work in a community which was exposed to heavy metal poisoning in Kenya, and I watched many community members, more than 50, die without any action from government. So this is the kind of thing that we talk about when we say there's a lot of laws in the books. Kenya has beautiful laws, but nobody is trying to implement them. And that is what makes the work of human rights defenders so critical in this age. Mm. Yeah, actually, I think we must be realistic. This is the real world, and this is a real life. It is not like stories. There is a law. It should be, everything should be according to that. It's a real life, and it's an ongoing challenge, an ongoing fight, but peacefully from our side. So I think this is our responsibility, because, you know, the politicians think about their benefit. We also think about public benefit. This is a matter of interest, public interest or political interest. We are fighting for public interest, and so it should be a process of ongoing, long-term fight. And we have to consider that. I believe that it's a long process. If I want to be a human rights defender, I must know the other side will fight for their own interest. I have to fight for public interest. And it is not public interest. It is my child's future interest. So I have to fight for it. I don't have right to be tired. And so I have to keep going on. Now for that, I think, and it's a kind of responsibility for people to support those human rights defenders. When they are supporting their politicians, their political leaders, they have to support the human rights defenders. And this is our responsibility to give awareness to the public, to people, and ask them to support us.
for better future, for better better life for our own people, for our own kids and children. So for that, I think because I'm fighting for the future of my people and my own children. So and I accepted that this is a long-term fighting. I cannot be tired. I cannot give up. If I give up, I have to encourage other people to keep continue that way, to keep fighting with injustice, with a lot of inequality, with discrimination, with things like that. And so I think I accepted this fundamental rule, and because of that, I accepted all. The process, all the process, all the packages, and so I keep going, and I do my job. This is my my responsibility and my commitment to keep going. You said something, and I want to hear also your comment on this, Jan. You said, Fatema, that I don't have a right to be tired, that I have to keep going. Yeah. Jan, how do you hear that? I mean, I think there. Is it almost a situation where in 75 years we've had the Human Rights Declaration that in parts of the world, especially even in places like Scandinavia, we've almost grown too accustomed to the idea that everything's right. We have the Human Rights Declaration. We don't need to work on this too much anymore. What do you think, Jan? Yes, I think there's a very good way of saying it. Growing accustomed. But for our people, the marginalized and the marginalized communities, it's the realities that we face in our everyday life. And it reflected what you said about not being able to be tired. I'm a queer Sami. I do that. I'm a minority within a minority. I do mining activism. I do human rights activism. I do language activism. I do everything and more. Because there are so few of us in this country that can fight. There's fewer than 10,000 of us. So you have to be able to do everything. And that is quite the message that it's quite very important to have allies at your side. And allies that can take off some burdens that they might be able to help you with. Be that environmental activists or Finnish people who feel that our cause is important. Concerning Finland, I want to ask you this question. What kind of allies do you feel you have in Finland? And don't hold words back. I think our struggle has been going on, of course, over 50 years. And of course, we have institutions, but I think I'm very grateful for those politicians who fight for our causes, for the environment, for human rights, and actually try to make a change. But what about the ones who don't? There is a famous saying by a Sami person who he said that the closer you are in achieving your goals, the more opposition you will face. And I worked in the Parliament of Finland, and I've noticed that the louder we get, the more impact we have on this community in Finland, the more aggressive the Finnish people, the majority people, actually get. Because they might start to realize that we are tired of waiting. We're tired because indigenous and marginalized people are often left in these sort of like waiting rooms of human rights, that if you wait just a little bit longer, you might have your rights. Just be patient, and then you might get. It's like breadcrumbing for human rights. Mm. That's a very powerful statement Janne made. Would you agree with that? That this kind of, that let's say majorities can almost be scared that they have to kind of see the world in a different light suddenly. Felice, Fatema. Can you make the question in like clearer? I was just taking on Janne's point. He was saying that, like, let's take the Sami people. The closer you get to your goal, the more
kind of opposition you're going to meet. And I wonder, from your perspective in Afghanistan, Kenya, is this something you have encountered also? That the closer you start to get, actually, the more oppression, the more fight back you meet. Yeah, definitely. Because, you know, when I'm talking about Afghanistan perspective, we also have different minority groups in Afghanistan that they face different kind of challenges. During last 20 years, there was a good constitutional law that guaranteed everybody's right in Afghanistan, and then we could see that how the majority start to fighting against this right and become like more aggressive. It's the natural, I think. It's not good, but it's a kind of natural reaction of those who were in power and had the bigger power, bigger access to resources, to things. They feel that if we allow others to have the same access to resources, it might limit our access to those resources. So the fear of losing access to the limited resources help them or push them to be more aggressive about the right of others. So I think it's a kind of misunderstanding and misconception for those who are in power or who have more accessibility to the resources. And I think another responsibility of human rights defender is to kind of solve that misunderstanding for the people. Unfortunately, you can see the politicians, especially the populist population, try to make that kind of problem, that kind of misunderstanding, very bolder and very bigger. And so, unfortunately, most of time they can be success on their way because they are tirelessly trying, working, fighting for their goals, which is kind of putting a kind of fragmentation because between the peoples. But I think we human rights defenders have the responsibility and commitment. We have to fight for clearing, for destroying that misunderstanding and disinformation for the majority of people, and so it's I think kind of responsibility for human rights defender to work on this field more. I would quote Wangari Maathai on this. She said, "Human rights are never given. You fight for them and then you protect them." And that is what London human rights defenders do. I'm used to London environment defenders. It's what human rights defenders do globally. And therefore, in many contexts, we have seen the wars that are coming up. In many contexts, it looks quite grim, but we have to also look at the positive side. In terms of now, we know that there's active documentation of violations. There is possibility to follow up these violations in international courts and hold people accountable for what they do, which is something positive that is coming up. But most of all, I would say that human rights defenders need all the support that we can give this community of people, because they deal with quite critical aspects of human life. A lot rests on the shoulders of human rights defenders globally. I know, like, where there is war right now, it's human rights defenders who are documenting this. They are the ones who will have the burden of taking these things to court. And therefore, it's critical, especially at this time, that we continue to support the work of human rights defenders globally. Well, Fatema, you mentioned the role of disinformation, let's say, and of course, cure for disinformation is better education. We actually have an audience question here, and I would like to give the microphone to Lisette Machado, who is representing UN Youth of Finland. You have a question for the panelists. Yes. Well, thank you so much, first of all, for this insightful conversation. So I would like to explore a critical aspect about education and human rights. I believe that empowering youth generations with this
With a deep understanding of these topics, we can actually empower them to address and navigate the challenges that lie ahead. So my question is, how do you believe that the Universal Declaration of Human Rights can be effectively communicated and integrated into educational systems in order to empower the younger generations to address the global challenges? Who wants to start? Janne. Okay. Thank you, Lisette. Thank you for the great question. That's interesting. I think I'm not a specialist in education systems in Finland, but I think there is already some parts of human rights within the national curriculum, if I'm not mistaken. But I'm actually an alumnus in your organization, and I think the youth organizations do extremely important work within that field, but there's always things to do better. Of course, I come from Sami indigenous communities. I think the first thing, if we want to go from to action and go from the declarations to the more more basic level, a national level, I think we should actually have the Sami history represented in the national curriculum, because the Finnish people do not know anything about us and we are not actually in the curriculum, unlike in, for example, Norway. So that is something more of a bottom to up kind of a approach to this question. Thank you. What about Phyllis and Fatima? The first thing that comes to my mind is leave no one behind. The Finnish educational system is far ahead of many other educational systems globally, if I can compare it even with my country, Kenya. So I would say globally, the first thing we need to do is to ensure that all the youth have access to that education, because that is the most critical time of their life when there's a lot that they can build that will determine their future. And therefore, the first thing for me is to ensure there's actually access to education. The second thing would be that we have to always incorporate the youth when making decisions concerning them, because in many cases, we tend to want to just make the decisions for the youth and tell them, okay, this is what you've decided and this is how you go. And just as, you know, in a family setup, they would most likely rebel if you did that. I think that is what will happen if we fail to include them at the table of decision making. We must ensure that we have youth in parliament representing the youth. We have youth in every other aspect of governance. That is the only way we'll quite concretely ensure that they are part of the work and the journey that we are making in human rights. But then again, we should be able to change the way things are done, change the norm, to include this generation, because this generation has quite changed. In my time, we used to read books a lot. These days, they are always on their computers and gaming and that. And that is how we must meet them at that level. We must incorporate very innovative ways to ensure that we are including them in the conversation and that we are not leaving them behind. I think that's my only input. Yeah, I think it's a very important question, I think, and I'm really thankful for that, because, you know, when we are in north part of the world, in global north, and you enjoy freedom, democracy, human rights, everything, gender equality, everything, it is because of hard work of former generation of you in this country, in this continent. You enjoy all this freedom and human rights. And for you, a new generation, it is a little bit hard to perceive how it look like if there is not equality or human right or democracy. I think there is a very hard work needed, and maybe a new strategy to give them that perception and that like new view and perspective. What if there is not this such opportunity? For example, you can see last election in United States give us kind of alarming things when Trump came to power and he openly said, I don't believe to global warming, I don't believe to gender equality or things like that.
It was kind of alarming, an alarm for human rights defenders, even in United States, even in very democratic countries. It is possible to someone came to power and destroy all those achievements that achieved by the like a lot of sacrifices and a lot of victims. So I think it's very important in Global North to be to understand the consequence of not having freedom, human rights, or and all of those things. And so I think it is very necessary and needed to give them that perception, what is going on that part of the world, that this kind of freedom and this kind of human rights and equality and things like that doesn't exist. They have to see the real consequences of lack of human rights, and then they can fight for it. For us in Afghanistan, it is very obvious. I can see when there is gender-based discrimination or gender-based violence, I can see how women committed suicide, how they forced marriage, how they deprived from their very basic rights. And for that, I can see every day consequences of that lack of existence of the human rights, and I fight for it. But for new generation in Global North, I think it can be in near future a challenge. And so, yeah, thank you for Thank you again for the question. I'd like to ask you all some personal questions concerning your work. I'll start with you, Phyllis. You're very known for your brave, successful work defending your community against toxic lead poisoning. But you didn't actually stop at your own community. You also set up a network of land and environmental defenders across your home country, Kenya, as well as neighboring countries. So what inspired you to defend human rights not only in your own country, but across borders? And then why do you also think this kind of collaboration between countries is so important? For me, it was my experience. When I started my work, I was not a human rights defender. I was just a citizen who said there's something wrong, that something going wrong in this community which needs to be corrected. And I was met by a lot of repression. I was arrested, charged in court, for simply pointing out that there was pollution in a community. And so I learned very early on that when especially land and environment defenders stand up, they do not anticipate what they're actually going to face. So for me, basing it on my experience, it was critical that we mobilize land and environment defenders in one forum where they can share their experiences, they can network, and they can lean on each other. In times of adversity, it's only those people that share your experience that can really understand what you're facing and how to help you get out of it. So it was very important for me, and it was quite a great privilege to partner with KIOS, the Finnish Foundation for Human Rights, to be able to bring, to create this powerful network that now encompasses East Africa, Uganda and Tanzania defenders as well. We have seen killing of land and environment defenders globally, but also in Kenya. And the issues sometimes looking at across borders might differ. In Uganda, for example, during elections, you'll find that their internet is completely shut down, and they cannot bring out the issues that are facing, that they are documenting. And therefore, for us, during that election time, we are also in high alert, because we know what our counterparts are facing. They cannot post it on Facebook or Twitter. And therefore, the only thing they can do is push those pictures to us in some way, in some form, and then we can highlight it, because also there's usually a lot of repression. They are clamped down, they are followed if they post such things on social media. And therefore, we are able to highlight these issues for them during those hard times. Kenya has also had post-election violence. We have passed very repressive laws. We have passed laws, for example, called the Security Act, which is supposed to, which says that you cannot post gruesome images, even in cases where you are documenting, you cannot post them on social media. We are able now, during those times, also to push to use our counterparts in the other countries to highlight the issues that are happening in our country. So for me, the
the issues that we face as land and environment defenders are the same. I was just listening to Jan and the issues that they are encountering with mining companies, and we were comparing it to the issues that are happening in Africa. They are quite the same. And therefore, there is so much need for us to connect and work together as one, because also some of our adversaries are usually the same. It's the same person who will be in North America mining. It's the same company that will come to Kenya with the same playbook. And the only way we can outplay them is to interact and to prepare in advance also, based on the experience that others have faced in the same situation. Mm. Janne, what would you say? And especially Phyllis mentioned this environmental work and how it can unite people across the globe. Something, of course, Sami people can very well, unfortunately, yes. Understand. Yes, as I said earlier, I'm a mining activist as well. And I was actually in a global forum for mining activists globally, from all over the world. And what really surprised me, just like Phyllis said, it's the challenges are the same and how extractivism and mining companies operate. Of course, here in Finland, unlike in South Africa, for example, where I heard people, where activists are killed, or in Kenya, but the inherent corruption that happens, because it is they are the same companies. And it is so important to have those shared experiences, learn how they operate, because they are also watching us. The mining companies always are watching the activists and what activists do. There are, of course, differences. It is very different for me to lobby against a mining exploration here in Finland than someone who has to fear for their life. And this does not happen only in Africa. In Serbia, there was a person, a mining activist leader. The goons of the mining companies dug a grave, kidnapped the person, put him in the grave, and start shoveling earth, dirt, on top of the activist. Luckily, he survived, but this happened in Europe. And this is how mining companies operate. There's so much profit, like Phyllis said. It's all about profit. That's a grueling story, absolutely. Fatema, still at the very end here, we have two more minutes. Of course, especially in Afghanistan, women's rights are under attack. Of course, globally, but especially in Afghanistan. You advocated for women's rights as a council member and as deputy director of a local civil society organization. Here to the end, maybe to give a sense of hope to people, how did you overcome those obstacles, which were humongous? Let me start from the very beginning. I was born in 1980s in Afghanistan, when Afghanistan was fighting with Soviet Union during Cold War. So my family decided to leave the country, and they haven't that much option, Iran and Pakistan, and my family decided to go to Iran. So I remember when I was 10 years old, my father said, I come from a conservative family. So my father said, no need to go to a school, 10 years old girl. And I started crying and finding allies, convinced my mom to talk with my dad to allow me to go to a school. And so, then finally my father allowed me to go to a school and go to the elementary school. And he said, after elementary school, you cannot go. So I remember I start kind of challenges, facing with challenges when I was 10 years old, 12 years old. And then when I was doing my elementary school, I did know that I cannot go to the high school, or I cannot go to the university, because Iranian government didn't allow me to go. A refugee child couldn't go to the university in Iran. So I think I remember how I struggled with very basic right in Iran as a refugee child. And then when I was in high school, Taliban came to power in Afghanistan. Many Afghan families came to Iran. And then the Iranian government even didn't allow the children to go to elementary school. And I thought with myself how painful it was when I was 10 years old. And now maybe I can teach some neighboring children. And so it was another challenge to convince my parents to allow me to teach five children
who come from refugee families. And then finally, after months, I could convince my parents, because it was illegal, and I couldn't do that legally. So to allow me to just teach 5 neighboring children, because I feel that pain like 6-7 years ago. And so it was underground the school and run for 3 years. So I think that, and I did know I just can help these kids to just learn how to read and write. I did know that they cannot go to the university, they cannot be independent women or boy, but I did know I can just help them to learn how to write and how to read, and maybe this can help them in the future. There was no hope, because Taliban were in power in Afghanistan. In Iran, I couldn't have any kind of right as an Afghan refugee. But during that time, I feel this pain. Maybe I can help to those children. In 2003, I came back to Afghanistan, and I went to the midwifery school, and then I worked as a midwife. And when after a few years of working, I decided to run for election. I was 27, 28 years old woman. It was another challenge, how to convince my husband, my family, my parents to allow me to run for election. And I have to fight with my own family to convince them to allow me to run for election, because culturally, in a conservative, patriarchal culture, it is very hard to convince your family to allow your young girl, young woman to put her picture every corner of the city and talk with a stranger and ask them to vote for me. I want to work for you. And then the second challenge for me took 2-3 months to convince my own family to allow me to run for election. Then it was at the community, how I could convince women to vote for me to become their representative and their voice in provincial council in a very patriarchal society, because they didn't get to use to have a female voice, female representative in a provincial council. And then when I convinced women and I became member of provincial council, there was another bigger battlefield for me, because it was a very conservative situation. The people who came to the provincial council as a provincial member was the warlords, jihadi leaders, and people who didn't respect to women, especially a young woman from a minority group to a country. But I did know how it feels to doesn't have voice, to doesn't have power, and to struggle with challenges, and how it feels to be deprived from your basic, very basic rights. And so I think for me, I understand the biggest and hardest step is the first step. Then when you run and you start to doing something, you can convince and you can be successful. Not always, but even one small success can change your life, your community life, your family life. And I believe on that. So for many years, for like 10 years, I was fighting for the minority group rights, for women's rights, because I did know how it feels to be deprived from a school, to deprive from access to health services, to force to child marriage, to not having option to choose your own husband. And because I did feel all those things, I could fight for these kind of things in a country, in a society that was super patriarchal, super religious, super conservative, and I think it is possible to work. And there was a lot of, you can find a lot of opportunities even in the most worst country, for more dangerous place for the women. You can find always some solution and some opportunities, and I think definitely you can find opportunity in Finland to work for human rights, for equality, even for other parts of the world. Thank you, Fatima, for sharing that with us. That's a wonderful, inspiring story at the same time. I just heard before our next panel will start, we still have 2 minutes because the Finnish foreign minister is still on her way. But at the very end, we have maybe, I'd say, 2 minutes, let's say. What would your last words be to this audience, let's say, with a couple of words,
why? I mean, Fatima, you already said the first step is the hardest, but what would your last words be to people? There's a lot of also future human rights advocates here. What would your words be to them? Kind of inspiration, let's say. Janne. I don't know if I'm inspirational, but I would say when you're young... Is Janne inspirational? Come on. I mean, come on. Come on. Come on. I think when you're young, be a little radical, be a little anarchist, because when you get older, you might start to lose that. But do not lose that. Even if you get older, you can be radical and anarchist, because it's really about the thing that you go to the streets. We need different kinds of people, those who are lobbyists in parliament and cabinets, and those who are in the streets fighting for the rights of those who are marginalized. Always be a little bit of a radical. I like that. I like that. Fatima. Learn from politicians. Can you see? They are very energetic. They fight for... Sometimes that's not right, but they fight for it. They tirelessly fight for it. And so for young people, I think start doing something. If you think environment in danger, fight for it. If you think human rights are in danger, but do something. It is very toxic to be careless about the situation you are living on it. Well, you mentioned, Janne mentioned younger people. What about us older people? Like who are going to be 40 next year? Keep going. Just, yeah. Keep going. Yeah, because awesome. In this age we feel a little tired, a little sometimes disappointed, to be honest. But it needed to be, because we have some experiences, it needed to for us to keep going. Keep going. Yeah. We will remember that as older people. Phyllis. I think they've summed it all up already. But what I would say is identify a human rights defender in your community. And if you're not able to take up a cause yourself, support their cause, whatever cause that they are highlighting, if it's environmental, any human rights cause. Identify a human rights defender in your own community. And try to support them as best as you can at an individual level. Mm. I'll look over there. My clock is over there. What's our situation like right now? We're still waiting. It's okay. Fine. We're still. I was wondering. Let's see if we have like. Can I add one thing for human rights defenders? Yeah, I think I think it is our responsibility to fight for whatever we believe on it, which is human rights. But I think the people, politicians, and the public people have another responsibility toward a human rights defender, because especially in Global South, they sometimes face with dangerous threats, and so at that time, it needed to be supported by people who can support them. Months ago, I was in a workshop in a seminar in Madrid, and there were about human rights defenders at risk and how European visa can support them to be safe and to keep doing their job and their work. I think it's a kind of ethical responsibility of those who can support human rights defenders, especially on Global South and on conflict-affected areas, because you know, we all the time talking about the responsibility of human rights defenders. Sometimes we need to think about our responsibility toward human rights defenders. And in this anniversary, I think it is a fair time, it is good time to think about our soldiers on the ground. Mm. Any comments on this? This is your chance to kind of also defend even more and get more advocates for human rights defenders. What do you think, Jan? Let's put it this way, how can people support, let's say, your work even better? My work, our work. Our work, very, very good. We are, as individuals, we are insignificant, I think. We always need to work together. Together we are
we're so much more than, we are not just the sum of our parts, we need to be a group. There needs to be a group pressure, there needs to be allyships, there needs to be global action, learning from our experiences. And that is the community that can be created from activism or politics, that also strives you forward. And I think in my community, we talked about young people, and young people can be activists, but we are, what came to my mind is that because there are a different, there's also a wind power farm that is planned on one of our sacred sites in Finnmark area. By the oil company ST1. It's called the Davvi project, a huge wind power farm. The green shift is actually a huge problem for the Sami people, the green shift as we call it, because they are trying to reclaim our lands that have belonged to us since time immemorial. But what I heard, I was talking with young people, and young people are always like, fist. I'm the one who's in the stairs of the parliament, like every other Sunday, doing some sort of activism. But in my culture, we have a huge respect for our elders. And I remember one Ahkua grandmother. She said that if they go to our areas and if they start to plan those windmill farms, when those machines come, I will chain myself to those machines. And also, that, like, you can start whenever, you know, your activism. Yeah, I mean, your grandma, right? I mean, not my grandma. Some grandma. Some grandma. Some grandma, yeah. That's you, it's never too late. That was also a point here. Keep going. It's never too late. Yes. Phyllis, how to support human rights workers? There is sometimes just very little that you can do to support. I know that, for example, for myself, the greatest support I receive for some of my friends is just for them to take care of me for 2 or 3 days for me to rejuvenate and go back to the struggle, just to take that pressure off me for a few days. Because I know immediately I enter Kenya, from the time I enter, there is surveillance on me. There's a lot of pressure. My communities are expecting action. And therefore, one thing you can do is just provide a safe haven for the human rights defenders, even if it's for a day or two, just for them to rejuvenate. The other thing is to strongly support them, their causes, maybe on social media, but also in terms of financing the work that they are doing, sending donations, just being there to support them. And I got also peukut, we say in Finnish. Let's give a huge round of applause to our wonderful speakers here. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you all. You do wonderful work. And now we'll have our next panel discussion. We have first here Finnish foreign minister, ulkoministeri Elina Valtonen. Tervetuloa. Ja sitten meillä on myöskin täällä, siis minä en hoida näitä haastatteluja, vaan meillä on loistavat haastattelijat täällä. Meillä on Alex Ikonen, 9. luokan oppilas Karhusuon koulusta, ja Arjan Pirveisi, tapahtumakoordinaattori Suomen YK-nuoret. Niin annetaan tälle porukalle valtavat aplodit. Hei, tämä homma on nyt teidän, niin antaisi palaa. Hyvä. Tosi mukavaa, että on päässyt haastattelemaan. Tervetuloa tänne. Mennään näihin kysymyksiin. Mitä arjen ihmisoikeustekoja olette tehneet? Arjen ihmisoikeustekoja on monenlaisia. Esimerkiksi se, että tässä poliitikkona niin kunnioittaa tietysti kaikkien sananvapautta ja oikeutta mielipiteen ilmaisuun ja pyrkii jatkuvasti myös rakentamaan sitä omaa politiikkaansa sen niin kuin totuuden etsimisen pohjalta. Ja sen uskon, että esimerkiksi kaikille oppilaille, koululaisille, niin kun se maailmankuva siellä rakentuu ja oppii uutta, saa uusia virikkeitä, niin se on keskeistä myös ihmisoikeuksien toteutumisen kannalta. Hienoa. Tosiaan tervetuloa myös minunkin puolestani. Kysymys heräsi esille. Juuri nyt nuoret kokevat monia vaikeuksia maailmanlaajuisesti. Mitä nuoret voivat tehdä edistääkseen ihmisoikeuksien toteutumista?
No, yksi konkreettinen asia, jos mietitään koululaisen vaikka näkökulmasta, on se, että jos näkee, että jotain ihmistä kiusataan, niin kun siitä kertoo aikuiselle tai toki auttaa sitä ihmistä, jota kiusataan, niin silloin toimii konkreettisesti YK:n ihmisoikeusjulistuksen toisen artiklan eli syrjinnän estämisen pohjalta. Se on konkreettinen ihmisoikeusteko, johon voi todella kaikkia kannustaa. Todella mukava kuulla. Miten uskotte demokratian suosion laskun maailmalla vaikuttavan nuorten tulevaisuuteen? Demokratian ja ihmisten itsemääräämisoikeuden lasku niin on todella suuri uhka, ja meidän pitää paitsi Suomena niin jokaisen yksilönä toimia sen puolesta, että ihmisellä säilyy oikeus paitsi itseensä myös siihen edustautumiseen, joka demokratiassa on mahdollista. Ja itse tahdon uskoa niin, että kuitenkin lopulta kaikista tärkeintä on se, että me pidetään huolta siitä, että jokaisella ihmisellä on vapaus toteuttaa itseään ja tehdä elämässä kaikkia semmoisia asioita, jotka eivät sitten rajoita muiden vastaavaa oikeutta. Ja se on omassa työssäni politiikassa ja Suomen ulkoministerinä kaikista tärkeintä ja meidän keskeisissä myös hallitusohjelmatavoitteissa Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan perusta ovat demokratia, ihmisoikeudet, tasa-arvo ja oikeusvaltio. Miten ihmisoikeuksia voidaan suojata konfliktitilanteessa? Onko jotain, mitä jokainen voisi tehdä, jotta tämä toteutuisi? No, nyt valitettavasti maailmassa on valtavasti konflikteja sekä Lähi-idässä ja Ukrainan sota jatkuu. Meidän työ osana Euroopan unionia, läntistä yhteisöä, on ennen muuta auttaa siviilejä, auttaa naisia ja lapsia ja auttaa kaikkia haavoittuvassa asemassa olevia ihmisiä, myös ja erityisesti vammaisia ihmisiä. Ja tämä on oikeastaan konkreettisimmillaan sitä Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan myös arvopohjan toteuttamista. Me tuemme Ukrainaa ja nyt vastaavasti esimerkiksi olemme Palestiinaan Gazan alueelle lähettäneet lisää humanitaarista apua ja vedonneet sen puolesta, että siviilejä suojeltaisiin. Tuo on todella tärkeää työtä, mitä teette. Miten pystytte edistämään ihmisoikeuksien toteutumista ulkoministerinä? No, mä itse koen, että oikeastaan jokainen päivä, kun töihin menen, niin tavalla tai toisella ainakin pyrin edistämään ihmisoikeuksia. Kyllä se niin syvällä kaikessa meidän politiikassa on ja koko ulkoministeriön myös upea virkakunnan työssä. Sitä tosiaan ohjaavat nämä arvot, jotka äsken luettelin, ja niistä tietysti ihmisoikeudet ja niihin liittyvät vapaudet on se keskeisin osa kaikessa siinä työssä, mitä teemme. Mutta ehkä yhtenä nostona, niin juuri vaikkapa nyt Ukrainan tukeminen, niin kyse on aivan fundamentaalisesta oikeudesta Ukrainalla toisaalta suvereniteettiin, toisaalta alueelliseen koskemattomuuteen ja omien arvojensa, jossa juuri on niitä yhtymäkohtia, joita meilläkin on, eli demokratia, ihmisoikeudet, niin niiden toteuttamiseen ihmisten hyväksi. Eli ihmisten suojelu myös ja erityisesti ulkopuolista vihollista hyökkääjää vastaan. Kuten kaikki tiedämme, 2023 on ollut erittäin vaikea vuosi ilmastokatastrofien kannalta. Esimerkkejä tästä on muun muassa Turkissa, Libyassa sekä muun muassa myös Kreikassa. Ilmastonmuutos aiheuttaa luonnonkatastrofeja, kuten tiedämme. Miten ihmisoikeuksien toteutumisen voi varmistaa näissä kriisitilanteissa? Suomi tukee vahvasti humanitaarisin avuin aina tällaisissa tilanteissa konfliktialueilla ihmisiä ja erityisesti haavoittuvassa asemassa olevia ihmisiä, mutta on tietysti aivan totta, että ilmastonmuutos todellakin lisää myös konfliktien syntyä, lisää luonnonkatastrofeja, ja me ei voida lähteä siitä, että sitten aina vaan hyväksytään se, että tulee ikään kuin lisää katastrofeja ja inhimillistä kärsimystä ja sitten reagoidaan, vaan kyllä meidän pitää nyt pitkäjänteisesti, strategisesti, ennakoivasti taistella ilmastonmuutosta vastaan. Ja siinä Suomi toki kulkee etunenässä. Meillä on paitsi oma kunnianhimoinen ilmastolaki, eli että ollaan hiilineutraaleja vuoteen 2035 mennessä, olemme sitoutuneet EU-tavoitteisiin ja itse asiassa paraikaa Suomen energiaministeri Kai Mykkänen on tuolla COP28 ilmastokokouksessa Dubaissa, jossa haetaan kansainvälisiä koko maailman kattavia ratkaisuja ilmastonmuutoksen torjuntaan. No, kaikki nuo asiat, mistä olet maininneet, ovat todella tärkeitä.
ja ne ovat tärkeää työtä, mutta minkä sanoisit olevan tärkein tavoitteenne ilmastoministerinä, anteeksi, ulkoministerinä? No kyllä se tärkein tavoite on se, että lisää ihmisten vapautta. Ja nimenomaan sitä ihmisestä, jokaisesta meistä yksilönä ponnistavaa voimaa ja tarvetta toteuttaa omaa itseään ja elää elämää niin kuin itse haluaa sitä tehdä ilman, että kukaan ulkopuolelta sitä estää tai pakottaa. Ja tämä on tietysti semmoinen työ, joka on meillä tärkeää myös täällä ihan Suomessakin, että ennaltaehkäistään syrjintää, vaikka meillä ei ole tietenkään mitään onneksi sotaa tai konfliktia täällä, mutta ihan arkisessa työssä, että hyväksytään se, että jokainen on arvokas yksilö juuri sellaisena kuin on, taustasta riippumatta, ja jokaisella on oikeus unelmiinsa. Tavoitteista arvoihin. Mikä on tärkein arvosi ulkoministerinä? No, kyllä ne ihmisoikeudet on se tärkein arvo, koska ilman sitä, että ihmisellä on oikeus itseensä ja vapaaseen ilmaisuun ja liikkumiseen ja elämänsä elämiseen, niin mitä meillä sitten on? Ja ihmisoikeudet on juuri perusta myös sille, että maailmankaikkeus, vaikka nyt tuntuukin aina välillä siltä, kun eletään näissä konfliktien pyörteissä ja varmaan itse kukin kokee valtavaa ahdistusta myös niistä kaikista uutiskuvista, joita näkee, niin itse tahdon uskoa ja tehdä ainakin töitä sen eteen, että pitkässä kaaressa maailma menee kuitenkin parempaan suuntaan. Ja niin se on viimeiset vuosikymmenet, vuosituhannet mennytkin. Vaikka se ei tällä hetkellä siltä tunnu, niin me eletään kaikista väkivallattomimmissa olosuhteissa koko ihmiskuntana kuin koskaan aikaisemmin. Ja tämän eteen täytyy tehdä vaan lisää töitä. Kiitos näistä vastauksista. Mitä luulet, jos sinulle annettaisiin mahdollisuus tehdä mitä tahansa muutoksia koko maailman tilanteeseen ihmisoikeuksien kannalta katsoen, millaisia muutoksia tekisitte? No kyllä mä toisin kaikille vahvan perustuslain, joka määrää nimenomaan ne ihmisoikeudet jokaiselle. Se on kaiken perusta ja se on kaiken lähtökohta. Ja sen jälkeen, tai ilman sitä, ei ole mitään. Tästä tulikin ja heräsi itse asiassa kysymys. Miten pystyisit tukemaan nuoriso-organisaatiota, kuten Suomen YK-liittoa ja Suomen YK-nuoria? No, todella mielelläni tuen ja kiitän myös siitä arvokkaasta työstä, jota Suomen YK-nuoret tekevät ja kaikki järjestöt, jotka toimivat nimenomaisesti vahvasti näiden ihmisoikeuksien puolesta. Ja eritoten haluan kannustaa nuoria siihen työhön, koska nuoren ja vanhan, joihin ehkä itsekin alan pikkuhiljaa kuulua, niin erottaa ainoastaan se, että te tulette viettämään vielä pidemmän aikaa tulevaisuudessa kuin me muut, jolloin teille on vielä paljon suurempi ikään kuin vipuvaikutus sillä ja merkitys sillä, miten te rakennatte tätä huomispäivää ja siitä seuraavaa tulevaisuutta. Eli haluan kyllä kannustaa kaikkia mukaan ja ulkoministeriö on erittäin vahvana tukena. Kiitos. Mitkä ovat asioita, mitä nuoret voisivat arkipäiväisessä elämässään tehdä edistääkseen ihmisoikeuksia? Nuoret tosiaan. No, sanotaan, että tämä kiusaamisen vähentäminen. Yksi on myös se, että kun te olette kaikki siellä somessa, niin vaikka kuulette ikäviä mielipiteitä ja siellä näkyy jotain niin kuin todella hölmöäkin, no tietysti jos se on niin kuin todella, sanotaan, todella ikävää kielenkäyttöä, niin siihen kannattaa aina puuttua, jos vain mahdollisuus on. Mutta se, mihin voi ainakin itse suoraan vaikuttaa, on se, että miten itse siellä käyttäytyy. Ja se, että vaikka olisi täysin eri mieltä jonkun toisen kanssa, niin ei lähde häntä jotenkin haukkumaan tai viemään hänen kun tavallaan ihmisoikeuttaan siinä, että sanoo, että sinulla on jotkut kummalliset motiivit tai miksi sanot noin, että olet hölmö. Siis sen sijaan, että pyrkii argumentoimaan, että minä olen tätä mieltä koska A, B, C ja D ja E, niin se kehittää myös sitten tietysti myös aikuiselämää varten kaikkiin semmoisiin tilanteisiin, jossa ollaan erimielisiä. Ja mahdollistaa myös tulevaisuudessa entistä paremmin sen, että saa sitten ne omat tavoitteensa ja argumenttinsa paremmin lentämään. Ja tässä kohtaa haluan kiittää teitä todella paljon, että pääsin tulemaan tänne,
tänne teidän haastateltavaksi ja haluan toivottaa kyllä kaikille erittäin hyvää loppuvuotta ja vahvaa työtä ihmisoikeuksien toteutumisen puolesta. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos paljon. Annetaan Alex Ikoselle, Arjen Pirveiselle ja ulkoministeri Elina Valtoselle vielä kerran aplodit. Kiitos. Kiitos Alex. Hyvin hoidettu. Ja hei, sitten tässä kohtaa haastattelusta musiikin pariin. Nimittäin tilaisuuden molemmat esiintyjät tänään on voittaneet Suomen YK-liiton Open Creative Housein ja Euroopan parlamentin Suomen toimiston järjestämän biisihaasteen YK:n ihmisoikeusjulistus 75 vuotta. Ja haasteeseen osallistui yli 80 musiikin tekijää ja voittajiksi valikoituvat Vapauden laulu sekä myöhemmin tilaisuudessa esitettävä YK:n ihmisoikeusjulistus Tuomas Kanniston rap-biisinä. Mutta nyt ensimmäisenä Vapauden laulu ja sanat on tehnyt Jari Kekälle, sävel ja piano Pekka Salmi ja solistina Tanja Torvikoski. Olkaa hyvät. Syntyvät vapaina loistamaan arvoaan, syntyvät leikkimään katsomaan tulevaan, syntyvät kivulla. He syntyvät vapaina tänne loistamaan arvoaan. Syntyvät vapaina uskomaan, toivomaan, syntyvät rakkauteen, luottamaan toisissaan, syntyvät vapaina äänensä nostamaan, luottamaan sovintoon, eivätkä kostamaan. Taas päälle lasketaan, ja liian moni saa seistä yössä ruosteiset kahleet jaloissaan. Nyt nouskaa, liittykää kaikki oikeuden janosta kertomaan. Tulkaa, liittykää kaikki vapauden laulumme uudestaan. Vapauden laulumme uudestaan.
Kiitos upeasta laulusta, kiitoksia esiintyjillä. Nyt hei, on semmoinen asia, tämä ei voi sanoa virkistystauoksi, vaan tämä on tekninen tauko, nimittäin 7 minuuttia lyhyt tauko, jos täytyy käydä virkistäytymässä, käykää ihmeessä, mutta 7 minuuttia se on vain, me tässä laitetaan seuraaville puhujille mikrofonit ja sitten me jatketaan tilaisuutta, niin 7 minuuttia tarkalleen, käykää pikaisesti, jos on tarve, ja sitten hopi hopi takaisin. Kiitos.
Joo, se on. Loistava. Hei, istukaa vaan kaikki alas. Ottakaa paikat, jatketaan ohjelmaa. Have a seat, everybody, and in 2 minutes we'll continue. Have a seat, awesome. Tervehdys. Pitkästä aikaa. No niin, hyvän aikaa. Jatkuko tekninen tauko on nyt ohi ja nyt palaamme sitten aamupäivän ohjelmaan. Tosiaan meillä on 3 puhujaa ja keskustelu jatkukoot ja me puhutaan ihmisoikeusjulistuksen roolista yhdenvertaisuuden ja meidän kaikkien oikeuksien toteutumisessa. Ja toivottakaa aina raikuvin aplodeja meidän puhujat ja aloitetaan ensimmäisenä, mulla on täällä listalla itse asiassa Amu Urhonen, Abilis-säätiön puheenjohtaja. Amulle valtavat aplodit. Hyvä Amu! Ja sitten meillä on myöskin piispa Mikkelin hiippakunnasta Mari Parkkinen. Mari, tervetuloa lavalle. Sieltä paikkaa. Ja sitten YK nuorisodelegaatti 2022-2023 Hung Lee. Tervetuloa. No niin, tervetuloa. Hung Lee, sulla on paljon kavereita täällä, tuli sen verran niin kuin, huutia, hyvänä aika. Ihanaa, että olette täällä kanssa nyt lavalla ja jatketaan teidän kanssa keskustelua tosiaan siitä, että miten ihmisoikeusjulistuksen, mikä sen rooli on yhdenvertaisuuden ja kaikkien ihmisten oikeuksien toteutumisessa. Mutta viime paneelissa meillä oli yleisökysymys aika keskellä, mutta mä ajattelin, että aloitetaan nyt niin päin, että päästetään yleisökysymys heti kärkeen tähän kulviin ja sen esittää meille Nestori Koutu, joka on Karhunsuun koulun 9. luokkalainen, niin Nestori, ole hyvä. Okei, ekana mä halusin kysyä, että jos teistä nyt tulisi Suomen johtaja, niin mikä olisi tällainen ensimmäinen ihmisoikeusmuutos, minkä te haluaisitte tehdä? Loistavaa. Hei, kiitetään Nestoria. Nestori heittää vielä myöhemmin kysymykset. Aloitetaan tästä, ei paineita, mutta Hung, minkä sä tekisit? Olet huomenna Suomen johtaja ja saat päättää. Siinä on aika paljon vielä tekemistä, mutta mä luulen, että mä edistäisin heti ekana vaihtoehtoisia väyliä pakolaisille ja turvapaikanhakijoille. UNHCR on puhunut tästä, että me pystyttäisiin sillä turvaamaan kaikista haavoittuvaisemmassa asemassa olevien nuorten ihmisten mahdollisuuksia tulevaan. Ja se on mun mielestä ensimmäinen lähtökohta, mitä mä tekisin. Tässä puhuttiin myös tänään kaivosteollisuudesta ja sen ongelmista ja sen ihmisoikeusrikkomuksista. Niin toinen, mitä mä tekisin, olisin se, että mä laittaisin vielä lisää vastuuta yrityksille siitä, miten he mittaa ja katsoo ihmisoikeusrikkomuksia, koska he ei tällä hetkellä tulkitse niitä sillä tavoin, millä me ihmisoikeuspuolustajat, ihmisoikeuksien eteen työskentelevät nähdään. Sitten tietää, että tuleva johtaja, kun ei ollut ainoastaan niin kuin yksi ratkaisu, vaan oli 2 ratkaisua heti putkeen. Katsotaan, mitäs Mari Parkkinen sanoo. Sulla oli tässä, Junglilta tuli 2 hyvää, mutta no saat säkin nyt, kun tossakin tuli 2, niin saat säkin 2 päätöstä tehdä. No mitä sä tekisit? Tietysti kun ajattelee tätä maailman tilannetta ja tulevaa talvea, niin kyllä minun sydämelläni ihan ensimmäisenä olisi oikeus työhön ja toimeentuloon ja ruokaan ja ravintoon ja lämpöiseen kotiin. Hmm.
se olisi ihan ensimmäinen. Ja sitten toiseksi tietysti niin tasa-arvoinen ja yhdenvertainen kohtelu sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöille. Miten sä lähtisit toteuttamaan näitä niin kuin alustavasti? Poliitikot päättäköön sen. Mä sain vaan niin kuin sanoa, että näin, tehkää näin. Tosi, sulla voi olla roolia poliitikkona, sillä niitä haastatellaan, ne aina sanoo mulle noin myöskin. Amu, sullekin mä annan nyt kaksi. Nestori antoi yhden, mutta mä annan nyt kaksi sitten, pakko nyt antaa. Niin kaksi asiaa, mitä sä lähtisit johtajana muuttamaan ihmisoikeustilanteita. Suoraan sydän päätin, että tässä ei ollut mitään lämmittelykysymyksiä ensin. Varmaan... No mulle tietysti tulee niin kuin mieleen, että me tarvittaisiin ihan kunnollinen esteettömyyslainsäädäntö tähän maahan. Se on niin kuin ihan selkeästi sellainen asia, mitä mä voisin mun osaamisella jo niin kuin, tehdä ja saada aikaan. Mutta sitten, jos ajattelee, että musta nyt tulisi johtaja. Mä oon niin vastikään aloittanut uudessa työpaikassa ja mä oon tajunnut, mulla oli pää täynnä ajatuksia, että no niin, että nyt minä muutan lähetysseuran. Niin kuin, kokonaan. Olen jotenkin tullut nöyräksi sen asian suhteen, että ensin täytyy niinku tuntea asiat ennen kuin voi niitä lähteä muuttamaan sillä tavalla, että se on kestävää ja järkevää ja että muuttaa oikeita asioita. Niin ihan tylsästi sanon, että jos nyt olisi, niinku, pääsisi jotenkin Suomen johtajaksi, niin varmaan aloittaisin käymällä ihan niinku keskustelua eri toimijoiden kanssa siitä, että mitä nyt pitää tehdä ja mikä on niin kuin paras tapa tehdä se. Teillä on kaikilla suuria suunnitelmia. Onko tämä yhteistä ihmisoikeuspuolustajilla, että niin kuin suuret suunnitelmat ja tämä on niin kuin paljon kunnianhimoa? No, jos mä voin sanoa, niin musta tuntuu, että me ehkä puhutaan liiankin vähän. Koska sanathan on tekoja ja sitten meille ei aina ehkä ole niin kuin selvää, että mitä se ihmisoikeudet meille tarkoittaa, koska ihmisoikeudethan on luonteeltaan hyvin sellaisia, ne pitää aina sopia, että mitä ne tarkoittaa meille ja mitä me niille tehdään, niin musta tuntuu, että ehkä ajan henki on vähän semmoinen turha ratkaisukeskeinen välillä, että halutaan aika nopeasti päästä just siihen niin kuin ratkaisuun tendiaan, että käytäisiin se keskustelu ja analyysi ja ymmärrettäisiin, että mitä tehdään. Mä otan heti tuosta kiinni, sanokaa tekin, että Amu hirveän hyvin viittasit siihen, että meillä on välillä, ja sen ymmärtää, meillä on hoppu, on niin kuin epäoikeudenmukaisuutta, on syrjintää, on asioita, joita pitäisi kerta kaikkia saada korjattua, mutta jos tänään mietin aikaisempaakin paneelikeskustelua, sieltä tuli hyvin vahvasti se eri puhujilta, esimerkiksi Filisiltä, että se on joskus hidasta työtä, että se on keskustelun rakentamista, niin miten te näette just tämän keskustelun, dialogin rakentamisen roolin, minkä Amu säkin mainitsit? Jos mä esimerkiksi otan niin kuin antirasismin suhteen, ja moni on monesti sanonut, että se on hirveän vaikeaa ymmärtää tai muuta, mutta mä oon nähnyt kuitenkin, koko Hubara joskus sanoi, että antirasismi ei ole tähti tiedettä. Ja mun mielestä tämä myös pätee ihmisoikeuksiin. Kyse ei ole mistään siitä, että meidän pitäisi neuvotella koko ajan, vaan kyse on siitä, että valtaväestö kuulee meidät ja näkee meidät tässä järjestelmässä. Mä toivoisin sen, että se muuttuisi tällaisesta ajattelutavasta, että meidän pitää taistella koko ajan oikeuksien eteen siihen, että valtaväestö vastaanottaa meidän viestejä, meidän ääntä näihin yhteiskunnallisen päätöksenteon. Miten se tehdään Amun mainitsemaan semmoisen yhteisen dialogin kautta kuitenkin, koska sitä dialogia tarvitaan? Tuo on tosi hyvä kysymys. Mä näen kuitenkin... Mulla on lista hyviä kysymyksiä. mä näen ehkä siinä sen, että ehkä ymmärrys siitä, mitä se liittolaisuus tarkoittaa siinä tilanteessa. Miten annetaan tilaa eri tilanteissa ihmisille, jotka sitä kaikista tarvitsee. Miten osallistaa eri päätöksenteon prosesseihin ihmisiä, marginalisoidussa asemassa olevia ihmisiä. Niin se on mun mielestä lähtökohdat sille, miten me voitaisiin rakentaa sellaista keskustelukulttuuria, mikä veisi eteenpäin. Ja ihmisoikeudethan, ne on tällä hetkellä ihan äärimmäisen polarisoitunut kysymys. Siitä koko ajan käydään keskustelua, että kenelle ne kuuluu, kenelle ei.
se on ihan jatkuvaa tällaista tulien vyöryä tavallaan, ja mä näen, että se ei ole se tapa, millä me voidaan jatkaa, jos me halutaan edistää jokaisen ihmisoikeuksia tässä yhteiskunnassa. Mä tartun ensimmäisenä siihen, että totta kai meidän täytyy uskoa tulevaisuuteen. Meillä täytyy olla isoja unelmia, koska niitä kohtihan meidän kuuluu kulkea. Jos meillä ei ole unelmia, niin miten me lähdetään liikkeelle? Ja siitähän ihmisoikeudet on aikoinaan myöskin syntyneet, että me ollaan haluttu rakentaa, sopia yhteisiä pelisääntöjä niin, että me saadaan ihmisoikeudet allekirjoitettua ja sovittua yhdessä, että pitää olla isoja unelmia. Ja kyllä mä ajattelen sillä tavalla, että se dialogi on aivan äärimmäisen tärkeää. Meidän täytyy uskaltaa kohdata toisiamme, tulla tutuiksi toistemme kanssa, oppia toisen kulttuurista, tavoista, uskonnoista ja sitä kautta sitten ymmärtää se ihmisyyden globaali näkökulma, että me tarvitaan täällä toisiamme. Se, että me olemme tilanteessa, että maailmassa on paljon tällä hetkellä konflikteja ja sotia, niin tuossa kun kuultiin, että niitä on kuitenkin tällä hetkellä vähemmän kuin aiempina vuosisatoina ja tuhansina, niin me ollaan kuljettu hyvään suuntaan, mutta meillä on vielä paljon tekemistä ja siihen me tarvitaan ehdottomasti työtä, tutustumista ja kyllä niitä unelmiakin. Enemmän tutustumista. No, Hung mainitsi sen hyvin, että kuinka kuitenkin, jos miettii ihmisoikeuskeskustelua tällä hetkellä, niin sä oot ihan oikeassa, se on äärimmäisen polarisoitunutta. Ja mainitsit sen, että ihmisoikeudet ei ole tähtitiedettä, mutta kyllä perhana se välillä tuntuu siltä, että se on tähtitiedettä. En mä kai ole ainoa, siis, että tuntuisi, että se voisi kuulostaa, että nämähän on yksinkertaisia asioita. Yhdenvertaisuus, se, että jokaisella on oikeus samanlaiseen kohtaamiseen, mutta kyllä tämä pirun vaikealta silti tuntuu, Amu. Tanko mä sanon yhden asian. Mä itse asiassa olen tuosta polarisoitumisesta vähän eri mieltä. Me ollaan, niin hirveän helppo on niin määrittää asioita ääripäiksi, vaikka mun mielestä ihmisoikeuksien puolustaminen ei ole mikään ääripää, vaan se on asia, joka meidän kaikkien pitää tehdä. Ja aika kovaakin. Mä olin itse asiassa viime viikolla yhdessä sellaisessa kokouksessa, jossa oli Etyjin työntekijä, hyvin korkean tason henkilö. Ja hän ihmetteli, että miten teillä Suomessa, miksi kaikki puolueet on niin samaa mieltä tästä itärajan sulusta. Niin kuin oli ne hallituksesta tai oli ne oppositiosta. Niin kuin, se oli musta tosi jännä kommentti, kun mä oon niin tottunut kuulemaan tätä suomalaista puhetta polarisoituminen, että me pelätään sitä ehkä jo vähän liikaa, sitä polarisoitumista joissakin asioita. Että niin kuin ulkopuoliselle se sitten näyttääkin aika, niin kuin me näytetäänkin aika konsensus yhteiskunnalta. Ja sen takia niin kuin ihmisoikeuksien puolustaminen välillä asetetaankin, niin kuin, se halutaan asettaa niin kuin ääripääksi, koska semmoinen polarisoituminen on tällä hetkellä, se koetaan niin vakavaksi uhaksi, että sillä on sitten helppo ikään kuin mitätöidä niitä ihmisoikeuksien puolustamisia. Saanko mä vastata tähän ehkä silleen, että mä näen kuitenkin, etenkin niin kuin marginalisoitujen nuorten ihmisten näkökulmasta, niin me ollaan niin pitkään jo sanottu, mitkä on ne ihmisoikeusrikkomukset, miksi meitä ei kuulla tässä järjestelmä, mitä ratkaisuja on. Me ollaan koko ajan sanottu siitä, mutta silti tuntuu, että se menee vaan kalliolle, josta mitään ei tule takaisin tavallaan. Ja mä näen, että tavallaan tämä polarisoituminen, se kuvastaa ehkä sitä, että meidän pitää jatkuvasti tuoda sitä näin äärikkäästi just ilmi, jotta me saadaan meidän oikeuksia eteenpäin, mutta samalla meitä ei kuulla, joten mä en tiedä jotenkin, että... Niin, mutta eikö toi ole just sitä polarisoitumisen pelkoa? Että ajatellaan, että ne meidän vaatimukset tai teidän vaatimukset on jotenkin tosi niin radikaaleja ja niin hurjia, että sitten ne mieluummin niin kuin ohitetaan, ettei nyt vaan tulisi konfliktia. Ja sen takia sitten ehkä ne jää toteuttamaan. Tai ainakin mulla marginaalisen vähemmistön edustajana on tällainen niin kuin analyysi tässä.
Mä ehkä näen sen vaan ehkä silleen, että se sattuu ehkä sen osalta, että meitä niin kyseenalaistetaan jatkuvasti, että kuuluuko nämä teille vai ei. Ja etenkin, jos puhutaan vaikka turvapaikanhakijoista ja pakolaisista, niin heidän oikeudet on ihan YK-tasollakin hyvin overlooked, eli tavallaan ylikatsottuja, eikä lähdetä niin kuin sen perkaamaan enempää. Ja se mun mielestä polarisoi, niin se ei ole enää niin kuin kyse siitä, että me ollaan radikaaleja, vaan me ollaan vaan väsyneitä siihen, että me otetaan puhumaan aina jatkuvasti meidän oikeuksista, meidän oikeuksia kyseenalaistetaan jatkuvasti. Oletko myös niiltä teidän? Maria, ja ihanaa, piti sanoa teille, että siis täällä saa olla eri mieltä. Tämä on turvallinen. Mä en ole eri mieltä, kun mä vaan ehkä haluan kysyä yhden asian vielä. Kysy vielä. Ensin Maria, sitten Ammu. Tässä tulee nyt ilmi juurikin se, mihin tietyllä tavalla me olemme ajautuneet ja ajautumassa. Eli pohditaan hyvin niin kuin yhteisölähtöisesti, että mitkä ovat ne minun ihmisoikeuteni, mitkä ovat kenenkin ihmisoikeudet. Ja jokainen totta kai niin kuin lähestyy asioita sieltä omasta näkökulmasta. Se kuuluu ihmisyyteen. Mutta sitten meidän pitää herätä siihen, että hei, että nyt ei ole kyse vain yhden yhteisön ihmisoikeuksista, vaan on laajemmalla skaalalla. Ja sitten meidän täytyy jotenkin niin kuin saada nämä soviteltua keskenään, että mikä on se yhteinen hyvä. Että joka ikinen marginaalissa elävä ryhmä niin on oikeutettu puhumaan ja tuomaan niitä ihmisoikeuksien näkökulmia niin kuin sieltä omasta taustaryhmästään lähtien. Sen takia ne on olemassa ja sen takia ne on niin laajat, että sinne mahtuu erilaisia asioita. Ja sitten meidän on tehtävä niin kuin sitä yhteistä työtä, että me löydetään se. No mä ehkä, niin mun kysymys oli se, anteeksi, olisitteko halunnut taputtaa ennen kuin mä sanoin. Hyvä, alkaa taputtakaa nyt. Hyvä Amu, hyvä kuulun. Ehkä silleen, mä ainakin huomaan, että mun on monesti vaikea, jos mä ajattelen niin kuin muiden vähemmistöjen oikeuksia kuin sitä, jonka mä parhaiten tunnen. Minähän olen vammaisten oikeuksien asiantuntija. Niin musta tuntuu välillä siltä, että mun on ehkä vaikea niin kuin mennä jonkun vähemmistön puolelle, ottaa niin kuin tosi voimakkaasti, ja se johtuu just siinä, että mä pelkään, että voi ei, että osallistunko mä nyt tähän polarisaatioon. Ja tää on ehkä nyt se, mitä mä niin kuin yritän sanoa, että se niin kuin polarisoituminen pelko on ehkä tässä nyt niin kuin aika iso ongelma, että me puhutaan niin kuin ihmisoikeuksien edistämisestä ja yhdenvertaisuuden edistämisestä, että tavallaan niiden ihmisoikeuksien ja niiden marginaalisten ryhmien puolta ei uskalleta ottaa, ettei vaan niin kuin mua nähdä jonain ääri-ihmisenä. Kuitenkin näen, että siis ihmisoikeudet ne on universaaleja. Sehän niin on se kyse, mikä on, ja niistä ei pidä neuvotella. Ne pitää olla samat kaikille meistä lähtökohdista riippumatta. Ja sen takia se, että meidän pitäisi jotenkin marginalisoidussa asemassa olevien ihmisten neuvotella siitä valtaväestön kanssa, että millä tavoin nämä ihmisoikeudet toteutuu ja pitäisikö näitä edistää vai ei, niin se on ihan äärimmäisen raskasta, ja se on myöskin, että se on myös ihmisarvoa loukkaava monissa tilanteissa. Mutta mä näen kyllä tämän myös, että tämä polarisaatio, niin ehkä tämä keskustelu kaipaa vähän tämmöistä neutralisointia ylipäätänsä sen, että me ymmärretään se universaaliuden käsite, ja me halutaan edistää ihmisoikeuksia kaikille, ei pelkästään yhdelle joukolle tai muulle. Mä annan esimerkin nyt esimerkiksi YK:sta, kun mä olin kokouksessa tuossa ihmisoikeusneuvostossa syyskuussa, niin siinä tilassa, kun mä itsessään olin, niin se keskustelu, mitä siellä käytiin, niin siellä puhuttiin aina, että me olemme maana edistämään meidän omien kansalaisten ihmisoikeuksia. Mutta miten sitten ne ihmisoikeudet, jotka ei kuulu esimerkiksi mihinkään kansaan, tai esimerkiksi on sellaisessa asemassa, missä ei ole kansalaisuutta, pakolaiset, turvapaikanhakijat on erityisen haavoittuvaisia tässä tilanteessa, niin mä kaipaisin tällaista enemmän nyanssista keskustelua, että ne kuuluu kaikille, ei pelkästään meidän kansalle, tälle ryhmälle tai toiselle ryhmälle, vaan kaikille. Kyllä juuri ajattelen itsekin samalla tavalla, että kyllä meidän on vaan havahduttava tähän tilanteeseen. Ja mitä tuossa edellisessäkin paneelissa oikeastaan tuli ilmi, niin ihmisoikeudet on
on asioita, joita meidän pitää koko ajan pitää esillä. Meidän pitää koko ajan puolustaa niitä. Taistella jatkuvasti. Taistella jatkuvasti ja väsymättä. Mutta kyllä mä jotenkin ajattelin, että se on se meidän yhteinen tie. Jos korona nyt jotakin meille opetti, niin sen, että ihan oikeasti me tarvitsemme toisia ihmisiä. Me maksetaan pitkä lasku nuorten kohdalla siitä, että jouduttiin eristämään. Että ihminen on kuitenkin niin kuin luotu olemaan toisen kanssa yhteydessä, ja sitten ne pelisäännöt pitää olla yhteiset. Tarvitsemme toisen ihmisen, me pitäisi pestä useammin käsiä, sen se opetti vähintään. Amu, sulla oli käsi pystyssä. Ihan vaan niin sellaisena kommenttina vielä, että kun mä puhuin niiden, että jos mut valitaan johtajaksi, niin mä haluaisin käydä niinku keskusteluja. Niin se ei ehkä tarkoita sellaista, niinku, että no niin, minä nyt käyn kaikkien kanssa, vaan nimenomaan asiantuntijoiden kanssa ja niiden ihmisryhmien kanssa. Koska useinhan me käydään ihmisoikeuskeskusteluja ilman, että ne ihmiset on niinku paikalla. Ja se on mun mielestä niinku olennaista tässä, että niinku myöskin se keskustelun niinku laatu ja te, että kenen kanssa te käydään, niin on tosi tärkeä pointti tässä, kun yksi puhutaan tuki dialogista. Tässä kaikessa työssä tietenkin, mitä tänäänkin juhlistetaan, on tämä YK:n ihmisoikeusjulistus. Kertokaa kaikki esimerkki, miten se tukee teidän työtänne konkreettisesti. Tukeeko? Se olisi paha, jos te sanotte, että ei tue, mutta ei sitä koskaan tiedä. Se on jotenkin kaiken toiminnan lähtökohta, mä ajattelen sillä tavalla. Tietysti se on ihan ihmiskäsityksessä jo, että jokainen ihminen on tasa-arvoinen ja yhdenvertainen. Että kyllä se täytyy olla kaiken toiminnan ja työn keskiössä. On ihan samaa mieltä, että onhan se lähtökohta kaikelle sille työlle, mitä mä oon tässä tehnyt. Mä kuitenkin näen, että koska ihmisoikeuskysymyksistä on tullut poliittisia kysymyksiä, on polarisoitunut, niistä kysytään jatkuvasti, kenelle kuuluu, kenelle ei, niin samalla se on syönyt niiden arvoa. Ja millä tavalla? Kiinnostava pointti. Mä luulen, että ne ei enää koeta enää niin merkitykselliseksi, ja ne koetaan just silleen, että ne voidaan neuvotella. Että niitä ei enää nähdä silleen, että ne kuuluu kaikille, vaan ne on neuvoteltavissa, ja se on huolestuttava ja ilmiö, missä mä näen, että se vaikeuttaa mun työtä ihmisoikeus. Tähän ehkä sanoisin yhden sellaisen asian vaan, että oppiiko ihminen? Ne on aikoinaan tehty maailmansotien jälkeen. Me ollaan tultu siihen tulokseen, että hei, että nyt tälle asialle pitää tehdä jotakin, ja me olemme sopineet ne. Ja jälleen kerran olemme tilanteessa, jossa ne ei ehkä enää nauti sitä arvostusta kuin silloin joskus sotien jälkeen, että kysyn, että oppiiko ihminen? Onko se surullinen totuus se, että ihminen oppii, unohtaa, oppii taas, unohtaa, oppii taas? Mutta tämähän on nyt just se, että minkä takia ihmisoikeuksista pitää keskustella koko ajan ja pitää selvittää, että mitä ne tarkoittaa. Että jos meillä esimerkiksi hallitusohjelmalla lukee jotain ihmisoikeusperustaisuudesta, niin meidän pitää jatkuvasti olla valmiita avaamaan, mitä se meille tarkoittaa. Ja koska vaan silloin kaikki ihmiset voi niin kuin omassa toiminnassaan sitoutua siihen, kun välillä vähän tuntuu, että ongelmana on se, että ne ihmisoikeudet kyllä mainitaan niin kuin ylätasolla, mutta sitten se ei ikään kuin mene kaikkien toimijoiden tietoon ja ymmärrykseen, että mitä se oikeasti tarkoittaa, kun täytyy muistaa, että ihmisoikeudet on kuitenkin perimmältään sopimus, yhteinen sopimus, että näin me halutaan toimia. Ja se sopimus täytyy ikään kuin uudistaa joka hetki. Täytyykö se uudistaa joka hetki? Kyllä minun mielestä. Siis kyllä sen pitää näkyä joka arki. Joka päivä, kun me tässä yhteisesti elämme. Kyllä mä ajattelen, että niitä pitää muistutella koko ajan ja pitää huolta siitä, että sopimuksista pidetään kiinni. No mä näen ehkä, että tietysti me tarvittaisiin enemmän tämmöisiä velvoittavia toimenpiteitä ihmisoikeusprosesseissa, että mä näen, että varsinaisesti se sopimus, mikä on siinä pohjalla, mihin se perustuu, niin kaikki maat ei noudata sitä, se on tullut tässä ilmi, ja ihmisoikeuksia loukataan edelleen jatkuvasti, niin me tarvitaan enemmän tämmöisiä vaikutusmekanismeja ihmisoikeusprosesseihin, jotta
niitä noudatetaan aidosti. Enkä ole tämän alan asiantuntija, niin en osaa suoraan sanoa nyt mitä ratkaisuja, mutta meillä on ihmisoikeustiimi täällä. Hemmetti, aina kun mä haluan ratkaisuja, niin te kerro mulle ratkaisuja. Mut vielä tartun vielä siihen, Hung, mitä sä sanoit. Ihan vaan nopeasti haluan kuulla teiltä just, että niin kuin sanoitte, meillä on tämä upea ihmisoikeusjulistus. Se on kerta kaikkiaan ihmiskunnan historiassa. Se on upea, että sellainen on saatu aikaa. Tietenkin aivan traagisten tapahtumien jälkeen ihmiskunnan historiassa, mutta että miten te perustelisitte varsinkin niin kuin ihmisille, jotka suhtautuu tällä hetkellä skeptisesti? Ne voi puoltaa ihmisoikeuksia totta kai, mutta voi miettiä, että hei kuulkaas, ei ole maata maailmassa, missä näitä ei rikota tavalla tai toisella. Jossain enemmän, jossain vähemmän. Mitä hyötyä tämmöisestä paperista on, kun sitä ei edes noudateta kunnolla? Miten te niin kuin vakuuttaisitte nyt, Perhon, antakaa vaalivastaus 30 sekuntia, aamu aloitetaan susta. Miksi tämä on tärkeä? No mä ajattelen, että on tärkeää, että tunnistetaan, että jokaisella ihmisellä on ihmisarvo. Ja lopulta kuitenkin on niin, ja me tiedetään, tämä on ihan tutkittua tietoa, että kun ihmisoikeudet toteutuu, niin me kaikki voidaan paremmin. Se on myös yhteinen hyvä. Eli mä perustelisin niitä sekä yksilön että yhteisellä hyvällä. Sehän on silloin kaikille parempi. The smart. Ja täällä saa taputtaa siis, kun ei. Kyllä mun täytyy sanoa ihan samalla tavalla, että jokainen tällä pallolla voi paremmin, kun me otettaisiin nämä ihmisoikeudet tosissamme. Mä sanoisin, että me ylläpidetään sillä rauhaa, yhteiskunnallista tasapainoa, ne on ehkä ne kaksi teemaa, mitkä ylläpitää maailmassa. Toki mä myös niin kun on hyvin huolestunut siitä, että tämä ihmisoikeuksien tavallaan julistuksen murentuminen tietyllä tavalla maailmalla luo entistä enemmän tällaista autoritäärisen ja demokraattisen valtioiden tavallaan yhteen sattumia sitten, mitkä luo tällaisia areenoita, missä ihmiset ei enää ole yhdessä tekemässä, vaan ajautuu entistä enemmän erilleen toisistaan. Ja se on mun mielestä myös osa ehkä tällaisten autoritaaristen valtioiden tapa murentaa tämä ihmisoikeusperustainen yhteiskunta, jotta he voi ajaa heidän omaa agendaansa eteenpäin. Niin mä näen sinällään, että myös sen puolesta meidän kannattaa yhteiskunnallisen rauhan puolesta, turvallisuuden puolesta puolustaa ihmisoikeuksia joka päivä. Kyllä. Otetaan tässä kohtaa. Ihmisoikeuksien puolustaminen tietenkin se muuttuu erityisen hankalaksi varsinkin konfliktien keskellä. Ja siihen liittyy, otetaan hei meidän seuraava kysymys Nestorilta, jolla on toinen erittäin hyvä kysymys teille. Onko se mahdollista, että olisi eettisesti oikein tehdä jonkinlainen ihmisoikeusrikos tällaisen konfliktin aikana? Kiitos Nestori. Se on hyvä ja hankala kysymys ja aloitetaan aamu susta. Täällä oli heijastettuna ennen kuin tämä tilaisuus alkoi, niin niitä erilaisia ihmisoikeuspuolustajien sitaatteja. Ja siellä oli Helena Rannan sitaatti, hän on nyt oikeushammaslääkäri ja ihailen häntä syvästi ja mahtava ihminen kaiken lisäksi. Helena Ranta sanoi siinä, että myös sodissa ja konflikteissa on tärkeää, että ihmisoikeudet toteutuu. Ja täytyy muistaa, että sodallakin on säännöt. On tiettyjä, me ollaan katsottu myöskin sopimalla, että okei, sodan tilanteessa tai konfliktin tilanteessa jotkut ihmisoikeudet ikään kuin ei päde tai ei ole samalla lailla merkittäviä kuin muuten, mutta sitten on sellaisia asioita, niin kuin vaikka kidutuksen kielto, joista ei missään olosuhteissa voi joustaa. Ehkä tähän sitten lisään niin kuin ihmisyyden näkökulman, että meillä on tosiaan nämä sopimukset sodankäynnistä, siviileitä pitää suojella ja varjella, mutta ylipäätään se, että jos ihminen joutuu toisen tappamaan, niin siitä ne juuret on aika pitkät. Me tiedetään meidän omasta historiasta Suomessa,
miten rikkinäisiä ihmisiä sodasta tulee ja kuinka se vaikuttaa seuraaviin sukupolviin. Eli siitä näkökulmasta niin sotaa pitäisi jotenkin pystyä välttämään, entä silloin niin, kun sitä ei pysty välttämään, kun toinen osapuoli, jos mietitään nyt Venäjä ja Ukraina tapauksessa, pakottaa tilanteeseen ja sitten joudutaan näiden, niin kuin Nestorin mainitsemiin tilanteisiin, jossa joudutaan punnitsemaan sitä, että missä suhteessa tässä kamalassa tilanteessa voidaan noudattaa ihmisoikeussopimuksen periaatteita ja missä, vai voiko niitä rikkoa? No, niin kuin tässä jo mainittiin, niin meillähän on siitä näitä yhteisiä sopimuksia ja niitä tulee noudattaa kaikissa tilanteissa ja jokaisella valtiolla on tietysti oikeus puolustautua. Et näinhän mekin täällä Suomessa teimme, kun sotaa jouduimme. Mun on kyllä pakko kommentoida tuohon. Mä oon siis osittain niin kuin samaa mieltä myös tässä, että jos me ei puolusta ihmisoikeuksia kaikille, niin niillä on tosi kauaskantoiset vaikutukset. Se on ihan faktaa. Mutta tavallaan musta se, että me lähdetään neuvottelemaan tiettyjen ihmisryhmien ihmisoikeuksista tässä järjestelmässä, samalla kun puhutaan ihmisoikeusperustaisuudesta, oikeusvaltiosta, niin mehän murennetaan se sillä, että me lähdetään valikoimaan, kenelle ne kuuluu ja kenelle ei. Me lähdetään sulkemaan rajoja, ei niin näille ryhmille, mutta näille ryhmille kyllä. Sehän on just se, millä tavoin nämä autoritaariset valtiot haluaa nähdä demokraattisen oikeusvaltion, ihmisoikeusperustaisen valtion murenevan siihen, että meillä ei ole sitä uskottavuutta ja se syö sitä merkittävyyttä ihmisoikeuksista. Ja mä näen, että se on myös vaaraksi. Sen takia mä en missään nimessä tingi ihmisoikeuksista missään tilanteessa konfliktissa, vaan se on jokaiselle. Ja kyllä se on tietysti äärimmäisen huolestuttavaa, että hädänalaisten ihmisten tilannetta käytetään poliittisesti hyväksi. Että on se sitten rajojen sulkeminen tai on se sitten ihmismuurit konfliktissa. Se on äärimmäisen huolestuttava. Joo, ja siis mun mielestä, no okei, vastasin niin vaan ihan tuohon kysymykseen, mitä esitettiin, mutta ehkä vielä lisäisin sen, että monestihan kuulee tätä tällaista, että entäs jos on hankala tilanne, tai entäs jos ihmisoikeudet ei voi, tai entäs jos ihmisoikeudet on ristiriidassa keskenään tai jotain, niin jos nyt sellaisia miettii, että nyt mun on ihan pakko, että nyt mä haluaisin jostain syystä rikkoa toisen ihmisoikeuksia, niin silloin kyllä kannattaa perehtyä niihin ihmisoikeuksiin, koska yleensä tai aina löytyy keino välttää ihmisoikeuksien rikkominen kyllä. Miten sitten äärimmäisissä olosuhteissa, kuten sodassa, ei siinä paljon artikloja katsota läpi enää, kun ollaan kerta kaikkiaan tilanteissa, jossa hengenlähtö on koko ajan lähellä. Eikö se just, että äärimmäisissä olosuhteissa just siinä se punnitaan ne teot vastaan sanat? Onko mä jotain? Mä oon skeptikko. Mun mielestä se, mitä tää sanot, on ihan totta, mutta mähän sanoin jo, että tosiaan on olemassa tietyt sopimukset ja niitä pitää noudattaa. Ja jos niitä ei noudata, niin sitten on sotarikostuomioistuimia ja muuta. Kyllä tätä on niin kuin mietitty myös ihmisoikeusjärjestelmättä ihan kunnolla. Ja siihen on olemassa niin kuin vastaukset. Et mä en tiedä, että miksi tätä asiaa nyt pitää näin niin kuin pitkästi spekuloida. Se on tietenkin varmaan sen takia, ihan se on, kysymys on oleellinen siinä, että meidän niin kuin Euroopassa siis, tätä joudutaan miettimään tällä. Siis, mut mä hyppään ehkä sen verran toki, haluan kysyä teiltä liittyen, mennään hetken aikaa pois sodasta ja jos mennään ihan semmoiseen jokaisen täällä niin kuin Suomessa asuvan arkipäiväiseen elämään, mitä te kannustatte, miten omassa arjessa, siis ei nyt niin kuin sanoilla, vaan nimenomaan teoilla, voi tukea, elää sitä elämää, jossa tukee ihmisoikeuksia? Mitä se niin kuin pienet arjen jutut, teot teidän mielestä on? No kyllä se on ihan sitä kohtaamista, sitä toisten ihmisten kohtaamista ja kyllä mä olen sitä mieltä, että jos näkee tai somessa tai muualla näkee tällaista syrjintää tai väkivaltaisia sanoja ja muita, niin kyllä niihin pitää puuttua. Kyllä meidän on jotenkin uskallettava puuttua myöskin. Joo, mä lisään tuohon varmaan sen, että tämmöinen niin kuin liittolaisuus ylipäätänsä, mitä se tarkoittaa käsitteenä, miten sä tuet ihmisiä tilanteissa, missä yhdenvertaisuutta
syrjimättömyyttä, ihmisoikeuksia loukataan, niin miten sä turvaat sen, että miten se keskustelu etenee, miten sä annat vertaistukea siinä tilanteessa. Ja ne kysymykset usein, mitä mä kuulen esimerkiksi, on se, että no en mä tiedä tästä tilanteesta hirveästi, enkä mä ymmärrä rasismista esimerkiksi kauheasti. Niin mä sinällään on kuitenkin, että kyse on ihmisyydestä, että se ei vaadi mitään muuta kuin yhden lauseen, ja lause menee, että hei, et, onko sulla kaikki hyvin? Onko kaikki kunnossa? Ja se usein riittää tuossa tilanteessa. Ei se ole rakettitiedettä, miten ehkä koko Hubara usein sanoo. Ei ole raketti, ei tähtitiedettä juuri näin. Ammu. Ensinnäkin mä haluaisin vähän kritisoida tätä sun kysymystä. Anteeksi, että mä oon tosikko. Saa kritisoida. Niin, koska mä ymmärrän, että on tosi kiva ajatella niin kuin pieniä tekoja, mutta tälleen vammaisten oikeuksien asiantuntijana mä törmään tosi usein siihen, että sitten kun mä vaaninkin, tai no, sitten kun meidän vammaisten, en puhu vain itsestäni, vaan niin kuin ylipäätään vammaisten oikeuksien, se vaatiikin aika isoja niin kuin remontteja. Ne vaatii rahaa, ne vaatii yhteiskunnan rakenteellisia muutoksia. Niin sitten se into olla meidän puolella ikään kuin kaikkoa, koska ne ei ollutkaan ne enää niitä kivoja pieniä tekoja. Ja mä voin sanoa, että mä omistan koko elämäni tälle niin kuin ihmisoikeusasioille, niin se on mun teko. Erittäin hyvä pointti, Amu. Miten kuitenkin, koska niin kuin sanoit, että tarvitaan isoja rakenteellisia uudistuksia, olet aivan oikeassa siinä, mutta ei kaikki ihmiset osallistu rakentamaan isoja rakenteellisia uudistuksia, niin, ollaan niin kuin rehellisiä siitä, niin miten kuitenkin niin, sunkin näkökulmasta jotain pieniä asioita on kuitenkin tehtävä. Sitten voi auttaa niiden isojen asioiden edistää, niin kuin puskea niitä eteenpäin. Voi laittaa alulle kansalaisaloitteen tai allekirjoittaa kansalaisaloitteen. Mutta kuitenkin, siinäkin se idea lähtee siinä, että nyt muutetaan rakenteita. Niin sitä, et sulle se on niin kuin tavallaan sillä tavalla voi esimerkiksi tehdä sitä niin. Työtä. Joo, niin. Sitä mä hain, joo. Miltä kuulostaa? Kyllä, siis aivan ehdottomasti se on sitä yhteiskunnallista keskustelua ja vastuun kantamista ja poliittisia päätöksiä. Sitähän se on. No mä näen, toki paljon isoja asioita tarvitaan, mutta me tarvitaan myös taustatukijoita. Ja sen takia mä yleensä ehdotan kaikille ehkä sellaista lähestymistapaa, että sun ei tarvitse tietää kaikkea, sun ei tarvitse tietää, minkälaisia rakenteellisia muutoksia tarvittaisiin yhteiskunnassa, mutta sä voit silti tukea toista ja sanoa, että hei, että mä oon sunkaan samaa mieltä. Ja sitten esimerkiksi, jos työpaikalla käydään keskusteluun, niin sä nostat käden ja oot silleen, mä oon samaa mieltä tämän suhteen, että esimerkiksi diversiteetti- ja yhdenvertaisuussuunnitelma laitetaan esimerkiksi käyntiin yrityksessä, organisaatiossa tai muussa, koska yleensä se tuki puuttuu sieltä aika usein, esimerkiksi tällaisille esteettömissä ja yhdenvertaisuussuunnitelmissa niin kuin organisaation niin kuin tavallaan kehittämisessä. Me puhuttiin tuossa jo aikaisemmin, puhuttiin tietenkin Nestorin kysymyksen kautta sodasta, mutta että jos miettii YK-järjestelmää, jota on saavutuksista huolimatta, ja tänäänkin sitä on kritisoitu esimerkiksi konfliktien ratkaisujen osalta, niin jos otetaan niin kuin kuitenkin katsetta tosiaan tulevaisuuteen, niin millaisena te näette YK:n tulevaisuuden ja millä tavoin te lähti sitten edistämään sitä vielä kirkkaammaksi ja jotenkin toimivammaksi. Siinä heti, pistetään sun. mä ehkä kasvattaisin tällaista monitahoista yhteistyötä entisestään. On fakta, että kun meille tulee päätöslauselma ratifioidaan lainsäädäntöön, niin ihmisillä ei oikein mitään haju, mitä siinä välissä tapahtuu. Mutta me tarvitaan sitä, että järjestöt, kansalaisjärjestöt yhdessä, vaikuttajat yhdessä, me pystytään istumaan alas ja myös neuvottelemaan esimerkiksi sen päätöslauselman puolesta, mutta myös se, että miten se valvotaan ja implementoidaan siinä lainsäädännön tasolla, mun mielestä se seuraava askel, millä me tavallaan voitaisiin tätä YK:n vaikuttavuutta lisätä ja myöskin tehdä se sellaiseksi, että se palvelee jokaisen ääntä, ei pelkästään yhden tai kahden. Ja kiitän myös tässä ulkoministeriötä siitä, että he ovat sitä tehneet hyvin aktiivisesti. Kyllä mä ajattelen myös, että se täytyy olla vaikutustyötä. Se, että jotenkin ihmisoikeuksien painoarvo on murenemassa, niin siihen täytyy tarttua, siitä täytyy puhua, siitä täytyy uskaltaa keskustella. Ja kyllä mä ajattelen, että se on ihan, ei pelkästään YK:n tasolla, vaan myöskin valtion välisissä keskusteluissa. Ja jotenkin niin kuin
havahduttava siihen tilanteeseen, että annetaanko me mennä tämän asian tähän suuntaan vai tartutaanko siihen hyvissä ajoin. Mitä Samu? Ensinnäkin mä ajattelen, että YKhan on, kun se on niin laaja järjestö, että se on aina ollut tavallaan aika hauras. Mutta nyt se on ehkä vähän vielä hauraampi tietyillä tavoilla, niin YK:llekin on niin monia eri toimintoja, että voiko nyt sitten sanoa, että koko YK on hauras vai onko vain jotkut sen osa, niin kuin sen toiminnot jotenkin kuihtumassa, niin se on musta niin kuin kans hyvä kysymys. Mutta jos me nyt ajatellaan nimenomaan näitä ihmisoikeuksien niin kuin puolustamista ja ihmisoikeuksien sopimista, niin kyllähän varmaan on niin, että pikavoittoja ei ole olemassa. Ja vaikka mä kuinka haluaisin nähdä, että YK laitetaan kuntoon ja että se alkaa toimia paremmin rauhan ja ihmisoikeuksien ja muiden puolesta, niin että kaikki siihen pystyy sitoutumaan. Mä haluaisin tosi paljon nähdä tänään, mutta se ei varmaankaan tapahdu. Ja on tosi tärkeää ymmärtää myöskin se, että sillä on historia ja sillä on tulevaisuus ja se tarkoittaa myös sitä, että me ei yritä hakea pikavoittoja, vaan nimenomaan rakentaa sitä kestävää ymmärrystä ja nimenomaan niiden ihmisten kanssa, joita se koskee, ei pelkästään niiden valtioiden, vaan ihmisryhmien kanssa niin kuin ylipäätään, niin kuin tässä oli puhetta, että tässähän ei ole kysymys pelkästään valtioista, vaan ihmisistä. Vielä tähän loppuun lyhyesti. Minkä toivoviestin tänä, kun tämä on juhlapäivä myöskin haasteista huolimatta, minkä toivoviestin te haluaisitte antaa tässä yleisölle, joka katsoo kotona, yleisölle, joka on täällä? Ja mun kysymyksessä luki nuorille. Mutta kun tänään on jo sanottu, että yli 40-vuotiaat on vanhoja, niin niillekin. Mutta etenkin nuorille, niin kuin Elina Valtonenkin sanoi, jotka viettää enemmän aikaa tällä planeetalla kuitenkin lähtökohtaisesti. Mulle yksi ystävä, kun Belitsessä on tehnyt sellaista ulkoministeriön rahoittamaa kouluhanketta Maya-intiaaneille, jotka ovat vähemmistönä siellä, niin hän sanoi näin, että ihmiselle on annettu tietty määrä barrikaadienergiaa. Ja sitten se jossain kohtaa niin kuin pikkuhiljaa alkaa olla käytetty. Hän nähtävästi viittasi siihen, että kun sitä ikää tulee, niin sitten vähän niin kuin laimenee se barrikaadienergia. Mutta sanoisin, että käyttäkää sitä. Katsokaa niin kuin toiveikkaasti tulevaisuuteen ja seiskää ihmisoikeuksien puolella ja jotenkin niin kuin rakennetaan sitä yhdessä. Barrikaadienergiaa, ihanaa. Amu. Musta tuntuu, että mitä vanhemmaksi mä tuun, mä oon nyt 43, että radikaalimmaksi mä tuun ja sitä vaativammaksi, että hankalammaksi. Mä en tiedä, että imenkö mä joidenkin muiden barrikaadienergiaa ehkä itseäni. Sulla on paljon barrikaadienergiaa vielä. Joo. Mutta mä sanoisin, että mulla ei ehkä ole nyt hirveän toiveikas olo, mutta mä sanoisin, että hyvä niin kuin toivoa antava asia on ne, että koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa ihmisoikeustyötä. Se on juuri näin. Hei, annetaan sille kansalaisille. Toimia kunnianhimoisesti. Hitsi, mä saan sultakin tuota energiaa oikeasti. Mites Hongu vielä? Haluatko ihan rehellisen vastauksen? Mä oon toimittaja, mä en halua mitään muuta kuin rehellisiä vastauksia. Unohtakaa boomerit. Ei oikeasti. mä näen, että tämä viesti on oikeastaan nuorille tässä, jotka istuu mun edessä, että vaikka ihmisoikeustyö välillä tuntuu tosi turhauttavalta, tosi isolta ja tuntuu, että mikään ei järjesty ja mitään ei kuulla, niin silti tässä on vielä toivoa tässä järjestelmässä. Uskaltakaa hakea tukea toisiltanne, yhdistykää, tukekaa kaikissa tilanteissa, mutta tukekaa toisiaan, on ehkä tässä se A-viesti. Muistakaa barrikaadienergianne. Hei, annetaan vielä joukolla tälle porukalle isot aplodit, he tuli puhua. Kiitos. Kiitos. Amu, kiitos paljon. Hei, kiitoksia.
siinä oli tosiaan meidän tämänkertainen paneeli tai viimeinen paneeli, mutta sitten on meidän tilaisuuden päätössanat ja ne tulee lausumaan Euroopan parlamentin varapuheenjohtaja ja hän on itse asiassa myös ihmisoikeuksien alivaliokunnan jäsen. Annetaan Heidi Hautalalle, missä Heidi on? Heidi Hautalalle, isot apikset. Ole hyvä Heidi. Joo, hyvät ystävät. Harvoin on kuullut näin innostavaa ja elävää ihmisoikeuspuhetta kuin tänä aamuna täällä. Ja mehän kuulimme laulusta, että he syntyivät vapaina tänne. Ja tämä YK:n yleismaailmallisen ihmisoikeusjulistuksen 75-vuotispäivä on meille aivan ainutlaatuinen tilaisuus muistuttaa siitä, että ihmisoikeudet todellakin kuuluvat kaikille ja jokaisen ihmisen kuuluu, voidaan niitä toteuttaa omassa elämässään ja yhteisössään. Ja sitten mulla on kuultu valtavan hienoja tarinoita erilaisilta ihmisoikeuspuolustajilta. Meidän molemmat paneelit on ollut juuri sitä. Ja mä haluan myöskin muistuttaa siitä, että Euroopan parlamentti on vahvasti sitoutunut ihmisoikeuspuolustajien auttamiseen ja tukemiseen. Meillähän on myös tämä Saharovin palkinto, joka taas tänä vuonna jaetaan ihmisoikeusteoista. Sen saa tänä vuonna Mahsa Amini postuumisti ja tämä nainen elämä vapausliike Iranissa. Ja voimme jatkossakin varmasti sitten muistaa, että meidän velvollisuus on tukea Iranin ihmisoikeuspuolustajia ja tätä liikettä. Mutta tänä päivänä kuitenkin voi sanoa, että ihmisoikeudet ei ole millään tavalla itsestäänselvyys. Ja siitäkin on kuultu hyvin paljon tänä aamuna. Kansainvälinen oikeus on vaakalaudalla. YK:ta haastetaan, myöskin YK:n yleismaailmasta ihmisoikeusjulistusta ja sen nojalla annettuja sopimuksia haastetaan ja rikotaan. Me ollaan kuultu myös siitä, että autoritääriset valtiot aivan erityisesti tätä tekee. Ja nyt tässä yhteydessä on hyvä sanoa, että jos toisen maailmansodan jälkeen syntyivät tietyt kansainvälisen rikosoikeuden normit, jotka saattavat sotarikolliset tuomioistuimeen, niin tänä päivänä meillä on tämä uusi haaste. Meidän pitäisi pystyä myös oikeasti viemään hyökkäyssota tuomittavaksi jossakin kansainvälisessä oikeudessa. Ja tähän on pyrkimyksiä. Se on minusta yksi hienoimpia aloitteita, jossa myöskin EU ja monet maat, monet ihmisoikeuksia puolustavat järjestöt ovat mukana. Kyse ei ole ainoastaan Ukrainasta, vaan maailmassa on monia tilanteita, jossa tarvitaan uutta kansainvälistä rikosoikeutta. Erityyppisiä konflikteja, joissa siviilit kärsivät ja jossa ihmisoikeuksia loukataan massiivisesti. Voimme puhua Myanmarista, voimme puhua Sudanista. Ja tästä pääsenkin siihen, että meitä länsimaita haastetaan tällä hetkellä siitä, että itse asiassa on paljastunut, että meillä on myös kaksoistandardeja. Ja tämä on asia, johon Volker Türk, YK:n ihmisoikeusvaltuutettu, viime viikolla kiinnitti huomiota, kun meillä oli tällainen vastaava tilaisuus Euroopan parlamentissa. Hän muistutti siitä, että EU:n sisäisissä ihmisoikeuskäytännöissä ja niiden puutteessa on sisäisiä ristiriitoja. Hän mainitsi rasismin, hän mainitsi köyhyyden, xenofobian, eli tällaisen vierauden torjunnan ja pelon. Ja mä kiitän siitä, että täällä saatiin kuulla tänään se, että antirasismi ei ole tähtitiedettä, vai oliko se rakettitiedettä. Eli toisin sanoen, että me kaikki voimme puuttua niihin tilanteisiin, jossa näemme, että lähimmäisen ihmisoikeuksia loukataan ja että häntä ei kunnioiteta sellaisena kuin hän on. Ja tämä on Suomelle aivan erityinen haaste, niin kuin tiedämme. Sitten pari sanaa oikeusvaltiosta. Me näemme sen, että vain hyvin pieni osa maailman lähes 7 miljardista ihmistä elää oikeusvaltiossa. Luulen, että se on miljardin luokkaa. Se on hämmästyttävän luku, mutta näin se on. Ja me näemme, että myöskin EU:n sisällä oikeusvaltiota haastetaan. Ja sen takia on erittäin tärkeää, että otamme vakavasti sen, että Puolassa oikeuslaitos ei ole vapaa ja että Unkarissa media on valjastettu lähes käytännössä yksivaltaisen puolueen
tarkoitusperin ja niin edelleen. Mutta haluaisin kuitenkin sanoa tässä, että meillä on myös Suomessa tietty huoli herännyt. Ja mä ajattelen tätä ihan viime päivien keskustelua siitä, mitä tapahtuu, kun apulaisoikeuskansleri Mikko Puumalainen meni sanomaan, että hallituksen pitäisi miettiä vielä tarkemmin sitä, että millä tavalla tämä itäraja suljetaan. Ja mä pidän sitä todella huolestuttavana, että poliitikot sitten vähättelee ja torjuu oikeusviranomaisten tulkintoja. Meillä voi olla poliittisia mielipiteitä näistä asioista, mutta se, että meidän pitäisi ymmärtää, että vallan kolmijako-oppi, eli se, että myös tuomioistuinlaitoksen ja oikeuselinten pitää toimia riippumatta, niin se on asia, joka meidän täytyy tiedostaa. Ja tässä on huoli herännyt myöskin Suomessa. Sitten lopuksi tästä vihreästä siirtymästä. Niin paljon kuin mä sitä kannatan tietenkin, niin kerron teille, että myöskin YK:n talouskomissiot 5 mantereelta on todenneet, että siihen liittyy vakavia ympäristö- ja ihmisoikeushuolia. Ja me kuulimme tästä Janne Hirvas-Vuopiolta, minkälaista on tämä niin sanottu ekstraktivismi. Eli se, että me tarvitaan nyt kaikki nämä mahdolliset arvokkaat raaka-aineet siihen, että me voimme toteuttaa sen vihreän siirtymän. Ja tällä on erittäin huolestuttavia vaikutuksia esimerkiksi alkuperäiskansojen oikeuksiin. Ei ainoastaan saamelaisalueella, Suomessa, Ruotsissa, Norjassa, Venäjälläkin tietenkin, mutta myös muissa maissa, koska nyt EU:kin on mukana solmimassa tällaisia kumppanuuksia, joilla me sitten yritämme saada ne tärkeät akkuraaka-aineet itsellemme. En niitä enää kaikkia sieltä Kiinasta uskalla ottaa. Niin tämä on asia, joka vaatisi nyt vakavaa ihmisoikeushuomiota. Ja mä olen huolestunut siitä, miten vaikea on ollut saada EU-lainsäädäntöön esimerkiksi näitä asioita koskien sellaista määräystä, että on noudatettava tätä free prior informed consent-käsitettä, joka tarkoittaa sitä, että alkuperäiskansoja kuullaan, kun heidän perinteisille alueilleen mennään rakentamaan esimerkiksi tuulivoimaa tai avaamaan kaivoksia. Ilmastonmuutos on nyt herännyt tämmöisenä uutena ihmisoikeuskysymyksenä. Ja musta oli fantastista, että lasten oikeuksien komitea, joka siis valvoo lapsen oikeuksien sopimuksen toimeenpanoa, niin huomautti, että ilmastonmuutos on vakava eksistentiaalinen uhka lasten oikeuksille. Ja yksi fantastisimpia asioita, mitä tällä hetkellä tapahtuu, on se, että oikeusistuimet ovat ottaneet käsiteltäväkseen nuorten ja lasten valituksia, jossa todetaan, että heidän ihmisoikeutensa ja tulevien sukupolvien oikeudet ovat vaarassa ilmastonmuutoksen takia, ja että valtioiden ja myös muiden pitää toimia niiden uhkien poistamiseksi. Saamme nähdä, mitä esimerkiksi Euroopan ihmisoikeustuomioistuin sanoo portugalilaisten lasten sinne viemästä kanteesta. Ja ajattelen niin, että oikeudenmukaisuus, myöskin ilmasto-oikeudenmukaisuus on sellainen käsite, joka on noussut viime vuosina yhä enemmän, ja olen täysin vakuuttunut siitä, että nämä valtavat globaalihaasteet, jotka meillä on, alikehitys, köyhyys, ympäristöongelmat, ilmastonmuutos, mitä kaikkia niitä onkaan, luontokato ja niin edelleen, niin ne voidaan ratkaista ainoastaan ihmisoikeusperustaisesti. Ja tällaiset keskustelut, joita tänään on käyty, on aivan ratkaisevan tärkeitä. Aamu Urhonen sanoi tosi hienosti sen, että meidän pitää jatkuvasti keskustella ihmisoikeuksista ja erityisesti siitä, mitä ne tarkoittavat, koska valitettavasti valtiot ja yritykset eivät muuten näitä omia ihmisoikeusvelvollisuuksiaan tunnusta. Mutta kiitos kaikille hienosta päivästä myös omalta osaltani. Kiitos Heidi Hautala. Sitten vielä, meillä on vielä tähän päätteeksi nyt musiikkiesitys. Mainitsin tosiaan tämän biisihaasteen, että siinä oli kaksi voittajaa. Meille tulee nyt toinen voittaja esiintymään, nimittäin hän on säveltäjä, sanoittaja Tuomas Kannisto. Annetaan Tuomakselle lämmin käsi. Nyt kuuluu, no niin. Joo, mahtavaa olla täällä. Tosiaan mun nimi on Tuomas Kannisto. Mä teen tuonne YouTubeen semmosia lapsille kouluihin opetuslauluja, kaikenlaisia matematiikan lauluja ja äidinkielen lauluja. Sitten näin tämmöisen kilpailun, jossa oli tarkoitus tehdä itse ihmisoikeusjulistuksesta laulu. Ja mä ajattelin, että tämähän on ihan syöttö suoraan lapaan, että näitähän mä teen muutenkin. Sitten tuli nyt tämmöinen. Mä pyydän anteeksi viittomakielen tulkeilta, että vähän on tietysti räppi aina vähän vaikeaa ehkä
tulkata, mutta toivottavasti te selvitte siellä ja minä selvitän tästä omastani. Hyvä. Ja nyt on 2 tuntia tässä istuttu, niin voi ihan tulla mukaan. Tai itse yhteislaulu sanat tulee tonne kertosäkeeseen. Sen ymmärrä, jos räppiä ei kaikki vielä muista. Kaikki ihmiset syntyvät vapaina ja tasavertaisina arvoltaan ja oikeuksiltaan. On annettu järki ja oma tunto, ettäkin kohtelis hyvin toisiaan. Eikä väli mitä rotu, mitä väri, mitä kieltä, mitä sukupuolta, uskontoa, taikka mitä mieltä. Ihan sama mitä kasti, missä asuu, onko passi, onko köyhä, onko massi. Ihmisoikeudet on valmiiksi. Ja oikeus elää vapaana, oikeus olla turvassa ja pelkäämättä pahaka. Orjuttaa ei saa toisii, veli. Kuulit oikein, mä kutsuin sua broidikseni. Ei saa kiidottaa, ei julmasti saa rankaista. Muista inhimillisyys ja kohteelle kun kaltaistas. Sama laki koskee kaikkia meistä. Lupa hyvityksen sorrettujen kyyneleistä. Ei mielivaltaisesti tulla kukaan saa taloon. Ja pidättää tai vangita tai ajaa maan pakoon. On oikeus kaikille, joita jostain syytetään. Tulla julkisesti kuulluksi oikeudenkäynnissään. Kaikki on syyttömiä, kunnes toisin todistetaan. Eikä saa tuomita mistään, mikä ei ollut rikos aikanaan. Kotin tai perheeseen, yksityisyyteen ei saa puuttua. Mainita kunniaa, kun loukata ei voi vaikka suuttuu. Liikua maassansa ja muuttaa vapaasti maassan voi. Ja palata maahansa tai lähteä koska vaan maasta pois. On oikeus kansalaisuuteen tai vaikka vaita se uuteen. Jos vainotaan muissa maissa, voi hakea turvapaikkaa. On jokaisella täysi-ikäisellä oikeus lempeen. Oikeus solmii avioliitto sekä perustaa perhe. Ihan itse liittoon pitää suostua kummankin. On perheellä oikeus suoja valtion yhteiskunnankin. Kaikilla oikeus on omistaa, ei sitä voi kiistää. Ei sitä, minkä ne omistaa, voi kukaan muu riistää. Vapaus ajatuksiin, vapaus omaan tuntoon, uskontoonkin. Vapaus vaihtaa vakaumusta, vapaus julistaa sun story. Vapaus mielipiteisiin ja sano niitä julki. Vapaus kokoontua, kaikilla on ihan niin kuin sulki. Oikeus vaikuttaa, mitä maassa päätetään. Oikeus päästä julkisiin toimiin, oikeus äänestää. Kaikki ihmiset syntyvät vapaina ja tasavertaisina arvoltaan ja oikeuksiltaan. On annettu järki ja oma tunto, että kaikki kohtelis hyvin ja kädet toisiaan. Kaikki ihmiset syntyvät vapaina ja tasavertaisina arvoltaan ja oikeuksiltaan. On annettu järki ja oma tunto, että kaikki kohtelis hyvin toisiaan. Sosiaaliturvaan, oikeus valita työnsä, riittävä palkka samasta työstä. Oikeus perustaa ammattiyhdistys, oikeus puolustaa etujaan, ettei ole syrjitty. Kaikilla on oikeus vapaa aikaan omaan, kaikilla on oikeus saada välin lepo, loma. Oikeus elintasoon kaiken välttämättömään, täytyy yhteiskunnan suojaa lapsia ja äitejään. Kaikilla on oikeus opetusta saada, itseänsä kehittää, ei oppi ojaan kaada. Toisia on suvaittava, ihmisenä itse kasvaa. On vanhemman oikeus lapsen opetuksen laatuvaltaa. Kaikilla on oikeus nauttia taiteesta olla luova. Jokaisella keksimilleen jutuille on suoja. Oikeus olla tieteen sekä edistyksen piiris. On kaikilla oikeus kaikkiin näihin oikeuksiin tässä biisissä. Ja velvollisuuksiin. Oikeutes voi toteutua, kun huomioit muutkin. Vapauksias rajaa yhteiskunnan säännöt laitki, joiden tarkoitus on turvata tää kaikki. Kaikki ihmiset syntyvät vapaina ja tasavertaisina arvoltaan ja oikeuksiltaan. On annettu järki ja oma tunto, et kaikki kohtelis hyvin toisiaan. Kaikki ihmiset syntyvät vapaina ja tasavertaisina arvoltaan ja oikeuksiltaan. On annettu järki ja oma tunto, et kaikki kohtelis hyvin toisiaan. Ei saa näitä oikeuksia tai vapauksia käyttää, ilman että YK:n periaatteet ne kokonaan täyttää. Eikä mitään tästä biisistä voida tulkita niin, että sillä oikeuksia tai vapauksia näet hävitettäisiin. Kiitos. YK:n ihmisoikeuksien julistus 75 vuotta sunnuntaina. Kiitos Tuomas Kannisto, ihan loistavaa.
Hei, mä en ala räppäämään, mutta mä pistän tämän tilaisuuden nyt kiinni, nimittäin tässä kohtaa pitää sanoa vaan kaikille puhulle, to all the speakers, very much, thank you very much that you were here today. Kiitos kaikille teille, että tulitte tähän tilaisuuteen, katsoitte sitten kotona tai olitte täällä. Niin kuin sanottu tänään jo parin kertaa, ihmisoikeudet eivät ole tähtitiedettä, rakettitiedettä, joillekin ehkä on, mutta jatkakaa taistelua, se kannattaa. Ja iästä riippumatta, koska ei ole liian myöhäistä oppia. Omasta puolestani ja järjestäjien puolesta syvä kiitos. Nyt ihmiset rakkaat, taputtakaa itsellenne ja menkää syömään tuonne. No niin.